No niin, me kiitetään Herraa, opas täällä. Se on lähtenä olkuun niin kuuma tänään. Halleluja. Täällä on hyvä. Me kiitetään kaikesta hyvästä. Kiitetään jokaista veljen siskoa, kaikki ketä on ollut auttamassa tässä olemassa. Ja on ollut tässä ihana, että on ollut niin ahkeria miehiä ja naisia täällä. Että on ihan, minä vaan tässä on vähän kättyillä vaan mukana. Saa olla mukana vähän tässä. Sellaista, mutta ei mitään. Näillä mennään eteenpäin ja kiitetään tästä illasta. Tulee hyvä ilta tänään ja sana on vapaa ja kiitetään, että Herra saadaan virkoittua vahvistua tänään. Ja halleluja. Herra on väkevä voimallinen ja kiitetään Herraa paljon. Siunaa nyt tuota pariskunta, kun kävi tässä tämä nainen, tämä pettyksen oli pettynyt. Niin silantaa heitä nyt oikein ja kiitetään Herraa, että tulee tähän katsomaan ketjutetaan. Tässä on vielä sellainen juttu, että sitä lupaa varasettiin kaataa, jotka aika isoja puita tuosta, mutta okay. Me ollaan kaadettu nyt ihan lupavaraisesti. Afrikkalaisia tyyliä. Joo, me ollaan afrikkalaisia. Mutta Herra on hyvä, että tietävät, mistä on kysymys ja siinä on aika paljon vaihtoehtoja ollut. Herra on hyvä ja kiitos Jeesus. Siunaa kaikki täällä olevia ja pidä meidät terveenä ennen kaikkea vahvista ja virkoita. Halleluja. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos Herra uusien alkujen päivästä. Kiitos Herra, että sinä luot uutta. Nyt se puhkeaa esille, etteikö sitä huomaa. Kiitos Herra, että sinä puhkaiset virrat erämaahan ja lähtee kuivuuden keskelle. Kiitos Herra siitä, että meissäkin saa olla se lähde, että kun me kytkeydytään taivaallisiin, niin sieltä aina virtaa voimaa, voitelua, kirkkautta. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, sama hinti, joka nosti Jeesuksen Kristuksen kuolleista, asuu meissä ja tekee eläväksi meidän kuolevaiset ruumiimme henkensä kautta, joka meissä asuu. Kiitos Herra siitä, että taivaasta ei lopu virta. Kiitos Pyhä Henki siitä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Haluaisitko joku rukoilla vielä? Shavara Torvi, Dioti Puerenne, Siies Jeesus. Kiitos Herra vielä siunaa tätä vanhempaa rouvaa rakkaudella, ilolla. Kiitos Herra, että hän saa saman ilon, mikä hän saisi täällä kokouksessa, niin kun voimien ja kielen tähden ei voinut jäädä. Niin kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Vahvista häntä. Kiitos. Vahvukset unia uneksuu Jeesuksen nimessä. Kiitos profetaalisesta näkökyvystä Herra, lujuudesta. Kiitos Herra, hän lähtee just sit, kun on oikea aika, lähtee Herralla iloitsemaan. Kiitos Herra, hän saa vielä olla siunauksena Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra Jeesuksen nimessä. Siunaa myös hänen tytärtään. Aamen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Oh,
Oh,
but it's by my Spirit, says the Lord. Oh, oh, oh. Thank you.
Halleluja, halleluja, halleluja. Slava Tvojemu Bohu. Kiitos Herra. Okei, me kerätään uhri nyt ja sitten meillä on ehtoollinen sen jälkeen. Kiitetään Herraa. Haluan vielä kiittää kaikkia, jotka on ollut mukana fyysisesti ja myöskin henkisesti ja myöskin sitten taloudellisesti. Ja on ollut todellakin ihan, että on tosi ahkeraa porukkaa täällä ja ollaan saatu aikaa. Ja vielä saadaan loppuun, tietysti tämä loppuun tämä homma. Kaivuutetaan tämä kaivuutta nyt. Mitä se maksaa sitten ja mitä maksaa mitäkin. Varmasti tavaraa pitää ottaa siihen justiin kanssa nyt sitten. Se on murskettain siihen, että tulee se perjätään. Mutta nyt ei ollut tämä oli ilmoitusasia, mutta sitten me kerätään uhria. Ja olen kiitollisia siitä, että nyt taloudellisesti ollaan pärjätty tähän päivään asti ja pärjätään loppuun asti. Että Herra on kuitenkin luvannut, että pitää huolella ja lukuun, että saadaan tämä hoidettua kunnioitusta. Kiitos Kristalle siitä, että hän on toimittanut noita koneita tänne tuon nostoretkeen. Ja sitten meillä on varmasti 2 vuoden puhti tuossa jo vielä lisää tulla, että tuolla harrastuskoneella saatu semmoinen 4 osaa, niin se on aika nopea silloin. Ja se on aika helppoa, se on mulle ihan sopiva, kun pitää vipuja vaan, että ei raahata sitä. Joo, mutta sellaista. Kiitos kaikille ja joku ottaa sen ruukun ja kerää suuria. Kuka se on semmoinen nuori mies ja niin mainitsema. Hyvä! No, niin hyvä Sami! Halleluja! Missä se rukku? Mutta on sovilla tuolla. Nyt on kato uudet systeemit. Hieno! Ota se rukku siellä. Joo, kyllä. Kerran, niin me laitan tuon ehtoollisen. Joo.
Rautsaaren Alppien etuoksesta. Voidaan täältä tukukohtamakuksen 14.20 eteenpäin. Jeesus antaa ehtoollisen ja hänen syödessä Jeesus heidän sinuosi mursiaan toi heille ja sanoi, ottakaa tämä on minun ruumiini. Hän otti maljan kiinni ja antoi heille ja kaikki juovat siitä ja hän sanoi heille, tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodetaan monen edestä. Monen edestä, meidän kaikkien edestä. Ollaan kiitollisia siitä, että synnyt on sovitettu ja ainoat on päällä meidän sairautemme ja kantanut meidän tautimme. Tänään mitä tapahtui Golgatalla. Se on täydellinen tapahtuma, sarja ollut, eikä unohdu tätä parempaa tarinaa. Parempi puoli on tietysti se, että me ollaan pelastunut, kun me ollaan saanut sen matkalla. Se on Jeesuksen veri, millä hän on meidät ostanut, mutta sitten myöskin tämä toinen puoli, tämä leipä, Jeesuksen ruumis, niin hän on myöskin sen kautta, hän tarkoittaa sitä, että me saadaan olla terveitä tässä ajassa ja tässä ajassa, mitä saadaan olla hänen tahdossa ja hänen saadaan kulkea hänen tietä, sitä tietä, mikä hän on valmistunut, niin hän varmasti on tarkoitus, me saadaan olla terveitä ja ihan siihen loppuun asti, kun me lähdetään pois. Mutta on hieno, kun se vanhat testamentissa sanotaan, että kun sitten kun taisi, kun ne meni, kun ne alkoi kuolemaan, tai en tiedä, oliko se kuolemassa, mutta kuitenkin ne meni sänkyyn ja kun ne sai elämästä kyllikseen, ne meni sänkyyn ja nukkui pois. Aamen. Mä uskon, että se meidänkin pitäisi lähteä sillä, että kun me ollaan saatu elämästä kylliksemme, niin me mennään sänkyyn nukkumaan. Että se olisi niin kuin semmoinen, että musta semmoinen kaikkein paras niin kuin lähtö sitten, ettei tarvii tärkistellä mitään, mutta jollain on maailmassa, mutta meillä on annettu kuitenkin auktoriteetti ja Jeesuksen parantava voima on voimassa myöskin tänä iltana ja me kiitetään siitä. Aamen. Siunataan leipää Jeesuksen ruumis ja kiitetään Herra siitä, että Herra, sinä olet Herra parantaja. Sinun haavojen kautta me ollaan parannettu Herra ja siunataan tämä leipä. Sun ruumis saadaan nauttia ja vahvistua jokainen meistä tänä iltana täällä ja kiittää Herra siitä, että Herra, me saadaan uskossa omistaa se, mitä Jumala sanoo ilmassa. Siunataan myöskin viini Jeesuksen veri ja viini, että veri on vuosannut Golgatalla ennen kaikkea puolesta. Koko maailman puolesta on mennyt Herra sinne, mutta Herra, kaikki on vielä pelastuneita, vaikka kaikki on sovitettu, mutta Herra, sä oot antanut meille sovitus ja viran, että me ollaan niitä, mitkä viedään se sanoma niille ihmisille, mitkä ei vielä sinua tunne. Kiitos, että on siunattu viini ja saadaan siunata tässä ja nauttia Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa hyvä. Oh,
Heitä kuitenkaan nähnyt tai ollut silleen yhteydessä tai muuta, niin sitten on
niin unessa julistanut niille evankeliumia. Oh, wow. Ja se on ollut sellainen niin kuin valtava pyhä hengen läsnäolo niin kuin siinä unessa, että se on ollut ihan niin kuin hengellinen. Niin mulla on aika vakuuttunut siitä, että he myös näkee sen unen niin kuin samalla tavalla, että heille julistetaan sitä evankeliumia. Jumala on niin väkevä, että pystyy toimimaan tälläkin tavalla. Ja tästä Johanneksen ilmestyksestä haluaisin lukea tästä 19. luvusta ja 11 eteenpäin. Ja minä näin taivaan auenneena ja katson valkoinen hevonen. Ja sen selässä istuva nimi on uskollinen ja totinen. Hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit. Ja hänen päässään oli monta kruunua ja hän oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Hän oli yllään veren kastettu vaippa ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja häntä seurasivat ratsastaan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuna valkean ja puhtaaseen pellava vaatteeseen. Amen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, että hän sillä löysi kansoja. Hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla. Hän polkee kaikki valtia Jumalan vihan kiivaiden viinipuurna. Ja hänellä on vaipassaan kupellaan kirjoitettuna nimi. Kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Amen. Että tää on niin, niin väkevää, että me saadaan olla juuri tämän, kun ehtoollista nautittiin ja tämän Golgatan ristin verenvoiman kautta, niin me saadaan olla kuninkaan lapsia ja kuulla kuningaskuntaa. Kun me tiedetään, täällä maailmassa on näitä demokraatioita ja on näitä maailman kuninkaita, on monenlaisia kuninkaita, niilläkin on paljon valtaa tai muuta, mutta ne on kaikki, niin kuin, kaikki on syntisiä ja sitten niin kuin täälläkin demokraatia on nyt yllä, niin täällä se muutetaan näitä Jumalan lakeja ja muuta. Ne vaihtelee koko ajan. Ne vaihtelee ihan koko ajan. Mutta Jumalan kuningaskunnassa ei ole mitään tämmöistä vaihtelua. Että se Jumalan sana, niin se pitää aina. Ja niin kuin tuossa vielä, kun otetaan vaikka, kun Jumala antoi tuon lakinsa silloin siellä vuorella Moosekselle, niin se ei ole semmoinen, mikä muuttuu koko ajan tämä. Muuttuu se, että rakasta Jumalaa kaikesta sydämestä ja kaikki nämä, että älä tee pahaa lähimmäiselle, äläkä himoitse lähimmäisen vaimoa ja mitä kaikkea siihen kuuluu, niin ne ei koskaan niin kuin muutu. Niin kuin sitten esimerkiksi tuolla islamissakin niin sanotaan sitten, että tuli tämmöinen uusi laki, tuli semmoinen, että tämä olisi niin kuin muuttunut, mennyt pois sitten ja tuli tämmöinen toinen. Mutta kun Jumala ei valehtele tai muuta, niin se on se, mitä Jumala on sanonut, niin se on totuus ja se pitää paikkansa, eikä se muutu yhtään mihinkään. Joo, kiitos, että meillä on tällainen kuningas, meillä on tämmöinen täydellinen kuningas, jonka eteen me voidaan mennä. Ja jos ei ole vaihteen varjoa, että Jumala ei muutu. Vaikka ihmiset muuttuu ja valtakunnat muuttuu ja kaikki täällä on muuttuvaista ja häilyväistä ja näin, mutta Jumala ei muutu ja hän on uskollinen ja totinen, niin kuin tässä sanottiin. Ja kiitos, että saadaan, että hän on täydellinen kuningas. Siinä yhdessä, tuossa kun me ylistettiin, niin tuli semmoinen niin kuin näky siitä, että kuinka paljon Jeesus rakastaa täällä jokaista, joka täällä salissa on. Hän valtavalla niin kuin rakkaudella rakastaa jokaista. Ja sille ei ole taas merkitystä, että mikä meidän tunnetila on sillä hetkellä. Että Jumala on täällä sanonut sen sanassa, että hän rakastaa meitä. Ja tästä tuli semmoinen valtava ilmestys tuli siitä. On semmoinen laulukin, missä sanotaan, Petru Sahosella on semmoinen tosi hieno laulu, missä sanotaan, että silmät täydellisen rakkauden. Joo. Että se on, ajatelkaa, on tämmöinen kuningas, joka on täydellinen rakkaus. Että halleluja. Se on niin valtavaa, kun me saadaan olla Jumalan valtaistuimen edessä, halleluja, ja käydä niin kuin rukouksissa. Ja mulla tuli vielä tästä siitä näystä tuli vielä tämä mieleen, tämä psalmi 91. Täällä niin kuin sanotaan, etenkin tässä neljännessä jakeessa sanotaan, sulillaan hän sinua suojaa, kun mä näin sellaisen niin kuin näin, että on niin kuin, että sulillaan hän niin kuin suojaa meitä. Hän rakastaa ja suojaa meitä. Tässä sanotaan näin, että joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtion varjossa yöpyy, se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani, johon minä turvan. Joo. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Sulillansa hän sinua suojaa ja sinä saat turva hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus.
et sinä pelkää yön kauheat päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutauti, joka päivä sydännä häviötä tekee, niin kuin oli nämä koronat ja muutkin, niin ei me ole tarvinnut pelätä yhtään sitä, koska me ollaan niin kuin Herra siipien suojassa. Vaikka 1000 kaatuu sinun sivultasi, 10 000 oikealta puolta, se ei sinun satu. Ja tuossakin, kun oli esimerkiksi nämä talvisodat ja muuta, niin sielläkin eräs kaveri, kun siellä haettiin, oli yksi suomalainen, oli haavoittunut tosi pahasti ja kauhea tykistö tuli ja tai kiväri tuli, oli siellä ja sanottiin, että kuolet, jos meet hakemaan. Mutta hän niin kuin turvasi tähän Jumalan sanan paikkaan ja kävi hakemassa sen suomalaisen sieltä. Koska Jumala varjeli ja monia muitakin valtavia ihmeitä on lukenut, mitä Jumala on tehnyt, kun on rukoiltu siellä Suomen sodissa. Sinun silmässä on vain katsella ja nähdä, kuinka Jumala tuolle kostetaan, sillä sinä Herra olet minun turvani. Korkeimmalle sinä ottanut suojaksesi. Ja tämä psalmi 91, mä katsoin sitten sellaisen, oli siinä supernaturaalissa siinä rotiin, niin siinä oli tästä näin, oli yksi nainen, joka oli erityisesti, se on kirjoittanut kirjankin tästä näin, että tässä on semmoinen oikein valtava siunaus, kun tätä lukee itsellensä tätä psalmia 91. Halleluja, kiitos Herralle. Rukoillaan tähän vielä, että Herra saa koskettaa jokaista ja virvoittaa, halleluja. Kiitos taivaan Jumala, että näet jokaisen täällä sydämen ja kiitos Herra, että sinä rakastat jokaista iankaikkisella rakkaudella, aivan valtavalla rakkaudella. Ja kiitos Herra, että haluat virvoittaa ja koskettaa sinun väkevät henkesi voimalla. Halleluja, kiitos elävä Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Sinä olet se, joka teet ihmeitä, ja sinä olet se, joka viimeisenä seisot multien päällä. Halleluja! Ja kiitos Herra Jeesus, että ette yhdenkään hopealanka voi katketa, ellei sinä salli sitä. Halleluja! Koska Herra, silloin jos ihmisellä on jotain tehtävää täällä maan päällä, ei ole mitenkään mahdollista, että hopealanka katkeaisi. Koska Herran kädessä on kaikki, ja kiitos Herra, että kuninkaan valtaan on annettu kaikki taivaissa ja maan päällä on Jeesuksen käsissä. Halleluja, kiitos, että kosketat. Halleluja. Aatjaranatja! Oatja mut ikemo! Jaranaasjo parite! Juatjama! Ukarno! Chipo! Kiantropo! Herra on nähnyt sinun tuskasi ja hän on sen väkevällä tavalla tuleva muuttamaan sen tuskan. Halleluja! Herra on kuningas ja Jumala! Hänen saa turvata. Halleluja. Kiitos Jeesus, mitä sinä teet. Halleluja. Sinulla on ratkaisun avaimet moniin asioihin. Halleluja. Sillä sinä olet se, joka avaa, eikä kukaan sulje. Ja joka sulkee, eikä kukaan avaa. Kiitos, että saadaan luottaa Herraan. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos Herra, että uskollisuus palkitaan. Kiitos Herra Anna-Liisusta ja uskollisuus palkitaan Jeesuksen nimessä. Ylistys ja kunnia. Herra, me kiitetään siitä, että meidän kielemme saa olla niin kuin kerkeän kirurin kynä. Ja näytetään se sulkakynä, siellä on helmi, niin me kiitetään nämä sielutkin on niitä helmiä. Helmet syntyy kovassa paineistuksessa. Mutta me kiitetään siitä, että saadaan kutsua todella sielu ja taivasten valtakuntaan, että pakanoiden luku tulee täyteen. Ja kiitos Herra, koko Israel on pelastuma. Me kiitetään Herra siitä, että saadaan elää tällaista aikaa. Tämä grande finale, seurakunnan grande finale. Kiitos Herra, että saadaan käyttää Jeesuksen nimeä. Herra, Antikristus ei pääse hallintavaltaan, kun pyhäinen seurakunta rukoilee maan päällä. Kiitos Herra, että me voidaan hidastaa näiden asioiden eteenpäin menoa Jeesuksessa, Kristuksessa. Kiitos, että saamme sitoa henkimaltojen voimia, jotka vaikuttaa Herra maailman johtajien mielessä tai hallituksissa, Herra rakas. Kiitos Herra. Jeesuksen nimessä sidotaan näitä pimeyden henkivaltoja, Herra rakas. Ja rukoillaan sitä ja julistetaan, että kansallisvaltiot vielä pysyy, Herra, ettei tule tätä uutta maailman järjestystä. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä, että saadaan vapaasti tehdä evankeliumin työtä. Kiitos Jumalan henki siitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tämä on mielenkiintoinen. Mä jossain vaiheessa olin ihan niinku friikkinä ilmestyskirja. Nyt mä oon vähän jättänyt, kun enempi on ollut tätä, että mitä olette Kristuksessa. Mut sit tänä aamuna mä rupesin taas katsoa ilmestyskirjaa. Se on kyllä semmonen, että sit se vetää niinku valtaansa.
Että tota, katsotaan jos herra taas, että on full show, niin mä muun, mä olin kyllä tuossa aamupäivällä, katoin. Mulla on täällä hyvä aihekin, seurakunta, lopunajat, antikristus ja väärä profeetta. Mut siihen ei varmaan pääse 15 minuutissa. Mut se alkaa, mä laitetaan nyt tosta näin, tik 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 tik. Okei, eli roomalaiskirje 11 ja 25. Kunnes pakanoiden täysi luku on sisälle tullut ja niin kaikki Israel on pelastuva. Eli tässä puhutaan, Paavali siitä puhui, että Israel on osaksi kohdannut paatumus, siis sydämien paatumus. Heillähän on vieläkin se silmillä se peite, ennen kuin sit jos heidän sydämensä kääntyy, niin se peite otetaan pois. Ja siksi meillä kansakunnilla sitten, sitähän on väitetty, että monella suomalaisella olisi näitä juuria tänne Israelin kadonneihin heimoihin, mutta jos ajatellaan nyt kansakuntia, niin tehtävä on tietysti herättää juutalaisia kateuteen, ja millä me herätetään tietysti sillä, että me viedään sitä, että näillä onkin läheisempi suhde taivaan isään kuin meillä, sillähän se on, ja me voidaan kutsua heitäkin sinne, että se on yksi meidän tehtävä, että me herätetään. Paavali kirjoittaa sen roomalaiskirjassa luvussa 9-11 tosi hienosti näistä asioista, että meidän tulee herättää juutalaisia kiivauteen. Mutta Amplified sanoo tämän saman jakeen loppuosan näin, tämä on tämä roomalaiskirje, luku 11 ja 25. Paatuminen on väliaikaisesti kohdannut osaa Israelista, kunnes pakanoiden kokoamisen täysi lukumäärä on saatu. Ja nythän me koko ajan levitetään tätä. Mäkin tilasin muuten sen, mistä mä oon maininnut sen Rhapsodian, se pastori Chris sieltä Christ Embassy. Musta se on hieno projekti siis sille, että kun on kaikilla maailman kielillä on nyt jotakin Jumalan sanaa, että siinä on nyt jokaisen maailman kuinka monta 7000 kieltä yli ja kaikki, niin se on levitetty sinne. Musta se on tosi upeeta, että me ollaan jo niin lähellä, että kun se valtakunnan evankeliumi pitää julistettavan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu, Herra sanoo. Mutta tämä on musta jännä, kun tässä sanotaan ja 26, ja niin koko Israel pelastuu, kuten kirjoitettu on, Sionista tulee vapahtaja. Hän karkoittaa jumalattomuuden Jaakobista, eli Israelille on luvattu kansallinen pelastus. Se on selkeä, että Jumalan omistuskansalle on luvattu kansallinen pelastus. Mutta musta se on mielenkiintoista, että sitten täällä sanotaan roomalaiskirja 11.27, heistä pelastuu ainoastaan jäännös. Sillä sanansa on Herra toteuttava lopullisesti ja rutosti. Anteeksi, tämä on 9.27. Anteeksi, tämä äskeinen kohta roomalaiskirja 9.27, eli se on kahta lukua aikaisemmin. Eli Israelista kuitenkin pelastuu ainoastaan jäännös, sillä sanansa Herra on toteuttava lopullisesti ja rutosti. Amplified käännös sanoo näin vielä. Ja Jesaja huutaa ääneen Israelille, vaikka Israelin poikien lukumäärä olisi kuin meren hiekka. Vain jäännös, pieni osa heistä pelastuu kadotukselta ja tuomiolta. Aika rajusti sanottu, mutta jos me ajatellaan, mihin tämä voisi liittyä, niin Sakarian kirja, joka on voimakas profetaalinen kirja siellä Vanhan testamentin ihan viimeisiä kirjoja, niin siellä luvussa 13, kun puhutaan tästä Israelin kansallisesta pelastuksesta siinä, mä otan sen täällä, niin se on parempi, kun mä otin niitä muistiin, niin sen. Siellä puhutaan myöskin, että hevoset vie minun henkeni lepäämään pohjoiseen maahan. Täällä puhutaan muutama luku aikaisemmin. Mustat hevoset lähtevät pohjoiseen maahan ja valkeat lähtevät niiden jäljestä. Tämä on muuten jännä. Jännä tässä on, ajatellaan, saattavat minun henkeni lepäämään pohjoisessa maassa. No, otetaan tämä itsellemme Suomeen. Tämä on Sakaria 6. Mutta nyt mihin mun piti sanoa, niin tämä oli Sakaria 13. Täällä siis puhutaan siitä, kun kaikki kansat hyökkää Jerusalemia, Jerusalemista tulee väkikivi kaikille kansoille. Tässä on aluksi niin kuin tietyille juovuttava malja. Sehän on jo tapahtunut ympäröivät arabimaat, niin se oli juovuttava malja. Se oli se 6 päivän sota ja sitten tietysti kun Israel perustettiin vähän aikaisemmin 48, niin silloin myöskin nämä ympäröivät maat hyökkäsivät, mutta kaikille kansoille nyt ympäri. Mutta sitten sanotaan, että se tulee kaikille kansoille. Elikkä kansakunnat kääntyy Israelia vastaan. Ja sitten tässä puhutaan siitä, kuinka Jumala itse suojaa, ja tämä on musta ihana, Herra vuodattaa, Sakaria 12 ja 10, minä vuodatan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukasten päälle armon ja rukouksen hengen. He katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet. He valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista. Murehtivat häntä katkerasti, niin kuin murehditaan katkerasti esikoista. Eikö se ole aika selkeä asia, kenestä tässä puhutaan?
katsovat minun, jonka he ovat lävistäneet. Tämä on aivan selkeä asia. Tässä ei ole mitään epäselvää. Eli tässä puhutaan siitä, kun pakanakansat hyökkää, niin Israel saa kansallisen herätyksen. Mutta tämä on aika raju juttu, jos puhutaan tästä jäännöksestä, niin tämä Sakaria luku 13. Juutalaisten on käynyt läpi holokaustin. Ja 6 miljoonaa Euroopan juutalaista hävitettiin. Hitler halusi hävittää kaikki. Ja Suomen pelastus muuten jatkosodassa oli se yksi merkittävä, että me ei luovutettu Suomen juutalaisia kansalaisia Natsi-Saksaan. Että Michael Hart kirjoittaa sitä aika mielenkiintoisesti Suomen puolesta esirukouksessa, niin hän sanoi siitä, että miten se talvisota oli Jumalan valtava ihme. Ja Kyösti Kallio ja hän kehotti tietysti kansaa rukoille ja hänen vaimonsa joka ilta rukoiltiin, mutta sitten hän näki sen silleen, että kun Suomi liittoutui sitten niin kuin Natsi-Saksan kanssa, niin kuin Hitlerillä oli näitä henkioppaita, hän oli saatanan palloja, niin se sota ei mennyt samalla lailla niin kuin Suomi olisi luottanut Herraan niin kuin talvisodassa, että hän katsoi tietysti, kun hän on britti, että Suomen olisi pitänyt olla liittoutuneiden kanssa. Mutta ei mennä nyt siihen asiaan, se on hänen niin kuin näkökulmansa tässä aiheessa. Suomi halusi saada ne menetetyt alueet takaisin. Mutta se oli sitä aikaa, mutta otetaan sitä jakeesta 8. Ja näin on käyvä koko maassa, sanoi Herra. Kaksi osaa siitä hävitetään ja saa surmansa, mutta kolmas osa siitä jää jäljelle. Ja sen kolmannen osan minä vien tuleen, minä sulatan heidät niin kuin hopea sulatetaan ja koettelen heidät niin kuin kulta koetellaan. He huutavat avuksi minun nimeni ja minä vastaan heille. Minä sanon, se on minun kansani ja se sanoo, Herra minun Jumalani. Israel tulee käymään vielä jotain merkittävää lävitse ja sitten tulee tämä Herran päivä. Mutta nyt kun puhutaan tästä, ja Timo puhuu tästä, että miten Antikristus haluaa muuttaa ajat ja lain. Ja no tässä koko ajan koitetaan muuttaa kansojen perustuslakia. Tämä korona-aikahan oli yksi tämmöinen niin kuin testi, koska tämä uusi maailmanjärjestys haluaa tietysti uuden maailman hallituksen, jossa on yksi johtaja, ettei ole näitä kansallisvaltioita. Ja tätä yritettiin näillä koronatoimien avulla saattaa eteenpäin. Hyvin monet, jos aloitte kuuntelemaan, niin Justin Trudeau, Kanadan pääministeri, ja Australiassa ja tämä Joe Biden, ne rupesivat puhumaan uutta maailmanjärjestystä. Niin tämä on ihan selkeä uusi maailmanhallinto, yksi uusi, siinä on tietysti yksi uusi armeija, yksi uusi uskonto, mutta kaikki, niin kun, sit kun kansallisvaltio hävitetään, niin sitten jos tulee yksi johtaja, niin sitä yritettiin sitä systeemiä, sitten kun ajatellaan tätä digisysteemiä, ja ilmestyskirjassa puhutaan, että kukaan ei voi ostaa eikä myydä, ellei ole sitä merkkiä, tai sen nimen luku, että se tekniikkahan on jo olemassa, mutta sitä ei saatu toimeen, että seurakunnan vastuullahan on rukoilla, koska jos ajatellaan Hitleria antikristuksena ennen antikristuksen aikaa, onhan Stalinhan oli myöskin antikristuksen hengessä, mutta jos ajatellaan sillä tavalla, niin kuin tätä juutalaiskysymystä ja sitten miten hän halusi niin kuin valloittaa koko maailman, no Neuvostoliittokin oli hyvin valloitusaloinen, mutta kuitenkin, niin ja Hitler kysyi niiltä henkioppailta, niin siinä vaiheessa, kun tämä Rees Howells siellä, niin alkoi rukoille 24-7 koko ajan, niin ne alkoi mennä ne käskyt sekaisin, että esimerkiksi tämä Hitler sanoi, että ne henkioppaat käski häntä pyytämään takaisin ne ilmavoimat, kun ne oli menossa Iso-Britannia, niin hän rupesi tekemään semmoisia virheitä, kun sitten alkoi kytkennät mennä sekaisin, kun rukoiltiin, kun näähän on henkimaailmassa nämä sodat. Ja tietysti meidän pitäisi aina ymmärtää konfliktin juuria ja kaikkia, jotta me osattaisiin rukoilla oikealla tavalla, mutta tietysti kun me rukoillaan kielillä, me voidaan rukoilla Herran tahtoa tapahtuvaksi. Mutta nyt ehkä niin kuin kaikki tilanteet on paljon monimutkaisempia sen tähden, että se ei ole niin selkeää. Tietysti aikalaiset katsoivat niin kuin toisen maailmansodan aikana sitä toisella lailla, mutta niin kuin me voidaan jälkiviisaudella katsoa monia asioita. Mutta nyt ne asiat on paljon niin kuin salakavallampia, että hyvää sanotaan pahaksi, pahaa hyväksi. Ja nyt esimerkiksi tämä homoseksuaalisuusagenda, sitä vedetään tosi voimakkaasti kaikissa maailman maissa. Niin kun yritetään saada näitä trans-asioita ja näin, en ihmettelisi vaikka antikristuskin olisi tämmöinen trans. Näin, ja nyt vedetään näitä asioita niin kun koko ajan voimakkaammin, ja sitten kun perhe hajotetaan, tai siis yritetään hajottaa, siis tämmöinen isä, äiti, lapsi, niin yhteiskunta tulee puolustus, ja paholainen pääsee mylläämään, ja tulee sitä kaaosta. Että tämä on ihan tyypillinen taktiikka, mutta Danielin kirjastulkussa 7 ja 25 nousee vielä tämä neljäs peto, neljäs valtakunta, kun puhutaan kolmas valtakunta, neljäs valtakunta. Hän puhuu sanoja korkeinta Jumalaa vastaan, kuluttaa korkeimman pyhät ja aikoo muuttaa pyhien juhlien ja pyhäpäivien aikaa ja lakia. Ja pyhät annetaan hänen käsinsä määräajaksi
nyt kun mä otin tämän amplifierista, ajaksi, kahdeksi ajaksi ja puoleksi ajaksi, eli 3,5 vuotta, se aina toistuu, ilmestyskirjassakin on 1290 päivää, 42 kuukautta, aina se on se 3,5 vuotta, koska Jeesuksen palvelutyö oli 3,5 vuotta, niin Antikristuksen palvelutyö tietysti katsoo myöskin, se on 3,5 vuotta, mutta seurakunnan tulee vastustaa tämmöisiä asioita niin kuin rukouksen avulla, koska meillä on Jeesus on sanonut näin, että siis Jeesuksen nimellä on korkeammalla kaikkia hallitusta, valtaa, voimaa ja herrautta. Täällä näin, Efesolaiskirja 1.21, Jeesuksen nimi on asetettu korkeammalle kaikkia hallitusta ja valtaa, voimaa ja herrautta. Jokaista nimeä mainita, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Kaikki hän on asettanut hänen jalkansa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikesta täyttää. Eli kun seurakunta rukoili, niin Pietari vapautui vankilasta. Ja nehän ei edes itse usko, nehän piti sitä palvelustyttöä, että nyt se on ihan hullu, että miten Pietari on voinut vapautua sieltä kaksilla kahdella. Ja kun seurakunta rukoili, niin Herra iski Herodesta, kun se ei antanut kunnia Jumalalle ja marot syövät hänet, niin seurakunta käytti tätä Jeesuksen Kristuksen auktoriteettia arvovaltaa. Mutta jos seurakunta tekee kompromissin ja näin, niin sitten se pääsee esimerkiksi toisen maailmansodan aikana. Kyllähän niin kuin Eurooppa oli paljon kristillisempi kulttuuriltaan kuin tällä hetkellä. Mutta ne ei silti osannut tunnistaa, että täältä nousee tämmöinen. Tai venäläiset ei tunnistanut, että täältä tulee tällaiset voimat. Tämä Aleksander Solzhenitsyn, joka oli toisin ajattelija, niin se sanoi, että koko Venäjän sen kohtalon niin voisi tiivistää tähän lauseeseen, että ihmiset ovat luopuneet Jumalasta ja siksi tämä kaikki on tapahtunut. Ihmiset ovat luopuneet Jumalasta ja siksi tämä kaikki on tapahtunut. Mutta jos seurakunta käyttää auktoriteettia arvovaltaa, Jeesuksen nimessä on jäännös, joka käyttää. Ei tarvitse olla hirveän monia ihmisiä. Siis ei tarvitse olla vaan sellaisia, jotka käyttää, niin me voidaan kuitenkin hidastaa tätä prosessia. Ja 26 täällä Danielin kirja, luku 7 ja 26. Mutta tuomio on määrätty. Ja he ottavat pois hänen valtansa tuotakseen sen yhtäkkiä, siis korkeimmalta. Ja tämä Antikristuksen valta väistyy. Ja valta ja valtakunta ja valtakunnan suuruus koko taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on ikuinen valtakunta ja kaikki kansat palvelevat häntä. Okei, eli sitten tässä tapahtuu tämä, että kun se Antikristus pääsee valtaan, niin sitten 3,5 vuotta, mutta tulee Herran tuomio. Mutta meidän tulee huomioida se, että Tessalonikalaiskirjassa sanoo selkeästi, että Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Me ei jäädä Jumalan vihaan. Ja idea on se, että seurakunta hidastaisi tätä Antikristuksen tuloa. Se on se niinku idea, että me rukoillaan ja hidastetaan niin, että hän ei ennenaikaisesti, koska se yrittää päästä ennenaikaisesti, mutta meidän tulee olla lujia. Ja sitten myöskin tärkeä, mistä Jeesus varoitti, ettei kukaan teitä eksytä. Ettei kukaan. Se laittomuuden salaisuus, Tessalonikalaiskirja, toinen Tessalonikalaiskirja, luku 2. Te tiedätte, mikä häntä pidättää, tämä on jakeessa 6. Niin, että hän vasta ajallansa ilmestyy, eli tämä Antikristus, joka asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Tämähän on Daniel kirjoittaa tästä. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Mikä se voisi olla? Suurin osa ajattelee, että se on seurakunta. Pyhän hengen seurakunta. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on tuova, surmaava suunsa henkäyksellä ja tuova tulemuksensa ilmestyksellä. Ja sitten se tulee saatanan kaikella valheella ja voimalla ja petoksella ja tekee ihmeitä ja merkkiä ja koko maa seuraa ihmetellen petoa. Mutta meidän tulee hidastaa tätä hänen pyrkimystään tulla, että hän ei pääse ennenaikaisesti. Mä haluan vielä ottaa tämä Danielin kirja luku 9. Mä en päässyt edes alkuun tässä. Tämä on just semmoinen, että tätä jos yrittää kiirehtiä. Tämä on musta tosi mielenkiintoinen. Mä otan tämän vaan Danielin kirja 9. Mä laitoin siitäkin tosi mielenkiintoisen. Onks mä laittanut? Minne mä laitoin sen? Daniel 9. Koska mulla oli hyvä käännös siitä. No, mä en nyt löydä sitä, mutta mä otan sen täältä Raamatusta alun perin. Okei, tässä näin siis. Daniel kirja 9 ja 26. Katsokaa, tämä on tosi mielenkiintoinen. Ja 62 vuosiviikon mentua tuota on voideltu Messias, eikä häneltä jää ketään. Ja kaupungin, eli tässä puhutaan Jerusalemista, ja pyhätön hävittää hyökkäävän ruhtinaan väki, mutta itse hän saa loppunsa tulvassa. Amplified sanoo sen selkeästi, että toisen ruhtinaan väki. Ja loppuun asti on oleva sota hävitys on säädetty. Ja katsokaa, siis 62
voiteltu Messias. Amplified sanoo sen vielä näin, että hänet tapetaan eikä kukaan kuuden puolesta. No tää puhuttiin just Jeesuksesta, Messiasta, voitelusta. Tässä on myöskin hyvin tarkasti, miten hän sovittaa, tekee lopun synnistä. Ja sitten tässä puhutaan, että kaupungin ja pyhätön hävittää hyökkäävän ruhtinaan väki. No Tiitus hyökkäsi 70 jälkeen Kristuksen ja hävitti Jerusalemin. 1 000 000 ihmistä surmattiin, uskovat, sai varoituksen ja lähti. Mutta Pietari ja Johannes ne tiesi, koska Jeesus oli sanonut, että kuunnelkaa Danielia, että se tulee. Hän viittasi tähän Danielin kirjaan. Jeesus sanoi tässä Matteus 24, kun te siis näette hävityksen kaunistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta seisomaan pyössä paikassa, joka tämä lukee se tarkatkoon silloin, jotka Juudessa ovat paikkoot vuorille, eli ne pakeni. Mutta ne, jotka jäi sinne Jerusalemin, 1 000 000 surmattiin ja juutalaiset vietiin pakkosiirtolaisuuteen, he ei tunnistanut etsikko paikansa. Mun pitää ihan just lopettaa. Mutta tässä näin, sitten sanotaan Antikristuksesta, hän tekee liiton, tämä evankelainen sanoo lujan liiton monien kanssa yhden vuosiviikon ajaksi ja puoleksi vuosiviikoksi hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin. Ja hävittäjä tulee kaunistuksen siivillä, tämä loppuu vasta kun säädetty tuomio vuodetaan hävittäjän ylitse. Okei, hän saa ajan 3,5 vuodeksi ja sinne Jerusalemin rakennetaan mitä todennäköisimmin temppeli. Mä itse ajattelen, että voiko se olla, että onko se sitten niin lähellä, ja on tässä maininnut, kun mä olin siellä Jerusalemissa, niin mä näin sen, mä olin Holy Burgerissa. Pyhässä hampurilaispaikassa lähellä itkumuuria, niin sieltä tuli semmoinen valvoattuneen mies. Mä tein, missä mä oon nähnyt? Mä just mietin, että kuinka äkkiä se temppeli rakennetaan. Niin se sama äijä esitteli Trumpille, kun Trump kävi rukoilemassa Jerusalemissa, niin hän rupesi esittelemään näitä temppelin kaavoja Trumpille, kun sä oot antanut meille Jerusalemin, niin kuin tunnustanut Jerusalemin, mikä oli valtava hieno juttu Trumpilta, että tunnusti Jerusalemin. Niin anna meille temppelikin. Niin se sama äijä kävelee siitä kuule, joka esitteli näitä temppelin kaavoja, että vau, nyt se. Ja niillähän on jo kaikki punaiset hiehot, kaikki on valmiina. Antikristushan asettuu ihmiskehoon ja julistaa olevansa Jumala ja vaatii Jumalalle kuuluvaa palvontaa. Mutta sitten sinne myöskin rakennetaan se temppeli. Ja tässä puhutaan siitä, että sit puoleksi ajaksi. Ja ilmestyskirja sanoo myöskin tästä asiasta, puhutaan temppelistä. Mä en päässyt edes alkuun, kun mun piti puhua petoksesta ja kaikesta tästä, mutta ehkä pitää jatkaa myöhemmin. Mä otan vaan ilmestyskirja luku 11. Nousi ja mittaa Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siinä kumartaa ja rukoilevat. Mutta temppelin ulkopuolella oleva esikartano erota pois, äläkä sitä mittaa, sillä se on annettu pakana kansolle. Ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta. Taas tää 3,5 vuotta. Eikö se ole ihmeellistä? Raamattu on niin valtavan tarkka näissä asioissa. Kiitos Herralle. Mutta tärkeä on se, että me ei jouduta niin kuin petokseen, koska Jeesus puhuu ensimmäisenä, että mikä on sinun tulemuksesi ja aikojen lopun merkki. Jeesus sanoi ensimmäisenä, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Monet tulevat minun nimessäni tai tunnustaa minut Kristukseksi. Se on toinen käännös. Ja silti he eksyttävät monia. Eli sitten puhutaan, niinku, ja on semmoisia, niin kuin Johannes puhuu tästä, että tämä antikristuksen henki on jo monia antikristuksia. Se on eksyttävä henkivalta, siis ne, jotka ei tunnusta Jeesusta Kristukseksi lihan tulleeksi, ovat ilman muuta antikristuksen hengessä. Niin meidän tulee katsomaan, että on minkälainen auktoriteetti ja asiantuntija tahansa, mutta jos se puhuu Raamatun sanan vastaisesti, niin me tiedetään, että siellä on eksyttävä henkivalta. Ja mediakin on nykyään vähän niin kuin Baalin profeetat, jotka koko ajan syöksee sitä epäjumalan palvelusta ja propagandaa ja pelkoa. Eikö ole enää semmoista tutkivaa totuudenmukaista journalismia, tai se on hyvin vähäistä. Eli meidän tulee olla tarkkoja siinä, että me tutkitaan kaikki hengen kautta, koska se oli ensimmäinen, mikä Jeesus sanoi. Ja sitten puhutaan tietysti sodasta, nälänhädästä, kaikkia muita näitä asioita. Ja tämä päätän tähän. Ajatelkaa, se menee samassa järjestyksessä kuin ilmestyskirjan nämä 6 sinettiä, kun karitsa avaa 6 sinettiä, niin ne mitä Jeesus puhuu lopuna ja merkeistä, aina vapautetaan uusia asioita ja erilaisia hevosia, mutta mä en ehkä siihen tänään mene, niin ne menee samassa järjestyksessä kuin mitä Jeesus puhuu lopuna ajasta. Kaikki menee niin kuin Raamattua tulkitaan Raamatulla, niin Danielin kirja, ilmestyskirja, Jeesuksen sanat, ne menee aivan täsmällisesti, mutta tämä lopun aikojen tulkinta, se ei ole pelastusopillinen kysymys.
ihmiset tulkitsee sitä vähän omasta maailmankatsomuksesta käsin. Jotkut on silleen niin kuin Michael Horan, minä kohtaan antikristuksen, kuka hän luulee olevansa. Ja sitten toiset taas, että seurakunta ei, Jeesus ei missään tapauksessa jätä morsiantaan antikristuksen aikaan, että me pidätetään Jeesuksen nimessä antikristuksen tuloa. Eli siinä on semmoisia niin kuin erilaisia tulkintoja, mutta jos ajatellaan meidän pääpastoria Askoa, niin hän uskoo, että seurakunta ylöstemmataan, niin me pidätetään laittomuuden, koska, laittomuuden tulo, mutta me ei saada joutua eksytetyksi. Koska se on varoittava esimerkki, mitä on Euroopan lähihistoriassa tapahtunut. Seurakunta ei tunnistanut, ja pahin asia oli se, että ne teki kompromissin. Kompromissi on se pahin asia, hengellinen kompromissi. Niin silloin vihollinen pääsee etenemään koko ajan. Eli meidän tulee rukoilla. Me kiitetään siitä, Herra rakas, että sä oot antanut sanan, että tulee aina rukoilla eikä väsyä. Kiitos Herra siitä, Jeesuksen nimessä. Ja sitten myöskin rukousten kautta pitää maailmaa Herran Jeesuksen Kristuksen järjestyksessä. Kiitos Herra siitä, että vainojen keskellä saamme kuitenkin julistaa evankelia. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia. Kiitos, jokainen meistä saa rukoilla kielellä, käyttää Jeesuksen Kristuksen auktoriteettia. Herra rakas, että ottaa vähän tämmöistä sotilaallista puolta myöskin siihen esirukouksiin. Jeesuksen Kristuksen nimessä, niin kuin Suomikin talvisodan aikana, niin kuin rukoiltiin, niin henki maailmassa tapahtuu asioita. Me voidaan karkottaa näitä pahoja henkiä. Kiitos Herra siitä. Halleluja. Suora toorevi diotsin kuereme siirto paaramas. Sakara toorevi diotsin kuaramas. Sakara toorevi diotsin kuere. Usuora toorevi diotsin kuaramas. Sakara toore. Rukoillaan se minuutti vielä kielillä, niin sitten. Seuraava pääsee. Shavara Torem, Diocin Kuarma, Sakara Torem, Diocin Kuarma, Shavara Torem, Diocin Kuarma, Sias Jesua. Shavara Torem, Diocin Kuarma, Sias Kuarma, Sakara Torem, Diocin Kuarma, Sias Kuarma, Sakara Torem, Diocin Kuarma, Sias. Shavara Torem, Diocin Kuarma, Shavara Torem, Diocin Kuarma, Sias Jesua. Ushavara Torem, Diocin Kuarma, Sakara Torem, Diocin Kuarma, Sakara Torem. Ei kompromissia, ei kompromissia. Kiitos Herra, sana Suomelle, ettei kompromissia. Kiitos Herra siitä, Suomen seurakunnalle, ei kompromissia. Maailman hengen kanssa. Kiitos Herra siitä. Shora Toremi, Diocin Kuereme, Sias Jesua. Shora Toremi, Diocin Kuereme, Sias Jesua. Kiitos Herra, että me saadaan käyttää Herra sinun nimesi, joka on yli kaikkien valtojen voimien ja herrauksien Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että armoitat Suomea vielä kerran ja tulee tämä valtava sielujen sanon soimu. Kiitos Herra siitä. Shora Toremi, Diocin Kuereme, Sias. Kiitos Herra, että me ei eletä antikristuksen ajassa, vaikka näitä monia pieniä antikristuksia on noussut. Vaan Herra, me eletään seurakunnan ajassa ja seurakunta toteuttaa sen tehtävän, minkä Herra on meille varannut Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, kun saadaan rukoilla vaihdettu seurakunnan puolesta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Hekin pysyy lujana Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että Suomen ei pääse kasvamaan näitä linnakkeita, joita on sitten vaikea hävittää. Kiitos Herra, kiitos, että armahdat Suomea vielä kerran, että me saadaan toteuttaa tämä tehtävä Jeesuksen nimessä. Aamen. Glory to God. Halleluja. No niin, seuraava. Glory, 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 glory. Löysin kotona kuitenkin Jeesuksen nimessä siunatun rukousliina ja laitoin sen siihen jalan päälle yöllä. Seuraava päivä meni ihan helposti sitten ja nyt ei ole pitkiä aikoihin ollut enää jalka kipeä. Kiitos Herra! Kiitos, Jeesus.
Jotenkin tänne aina eksyy alkuaikoina. Oli niin hyvässä kunnossa, että en edes muistanut edellisiä kertoa, ennen kuin nyt sitten pari vuotta. Muistanut niin, että mä oon käynyt aikaisemmin Hakeuttanut yhdyskuntapalveluun ja mulla oli semmoinen periaatekysymys siinä asiassa, että mä olin joutumassa niin kuin kivitaloon. Kun mä olisin päässyt niin kuin suorittamaan yhdyskuntapalvelua, niin mulla oli joku periaateasia siinä, että mä olisin mieluummin mennyt kivitaloon. Hakeesi kiinnostui jostain, otin sitten yhdyskuntapalveluun tänne. Mä en tarvinnut lähteä sinne, että se oli muuten ihan valmis tilanne, että mä olisin joutunut. Kyllä, ja siitä lähtien tänne sitten ollaan aina tultu ja mietin vaan tossa, että kuinka monta asiakasta on välttänyt sen asiasta, käy seurakunnassa. Ja kai se on näköistä edistystä kuitenkin tapahtuu, kun miettii niin kuin edellistä elämää. Ja niin kuin noin, että kyllä mä olen tätä muuttaa meitä tai muuttaa meitä. Mä sitten oikeaan suuntaan, että toivottavasti tämä elämä pikkuhiljaa niin kuin rupeaa järjestämään. Kiitoksia vaan teille. Ja luottakaa Jumalaan. Aamen. Mulla on hauskaa talkoissa käydä. Mä kehotan kaikkia talkoissa. Tuli mukavaa ja hauskumainen likaset ja kaikki vähän, mutta just tämmöinen jännä niin kuin tekemisen meininki ja jotenkin niin kuin yhteisöllisyys. Jumala on läsnä täällä. Mä en tiedä, onko huomenna talkoot jatkuu. Ja ylihuomenna ensi viikolla. No. Kaikki vaan tänne mukaan, että täällä saa siunausta. Vau, paikoissa se tulee ja menee, mutta täällä jos sä tulet tänne tekemään töitä, niin tuota varkkialue, niin
se tuo valtavan aarteen sulle taivaaseen. Jokainen päivä, mikä sä teet täältä, niin siitä lasketaan sulle taivaaseen palkkaa. Ja sitten kun sä meet kerran, mistä nämä ihmeet nämä on tullut? No se on siitä, kun sä lähetit sieltä arvovirran talkoista tänne ylöspäin palkkaa tänne näin. Eli toisin sanoen, mikä onkaan sen otollisempaa. Ajattele, mikä tilat, ei aina tällaisia tilaisuuksia, että voi tehdä herransa ja auttaa näin käytännössä. Niin kuin täällä. Se on armoa aina, että meillä on tilaus, me annetaan tilaisuus tehdä ja palvella Herraa ja samalla saada kuntoa lisää. Eikä edes huomaakaan, siitä ei tarvitse hikisenä polkea tuolla jotain polkupäärä, vaan voi täällä hikisenä puita kaata ja kaikkea muuta ja kaikkea, mitä kunto nousee ja palkka nousee taivaaseen runsaan miton, että valtavin miton, että kannattaa käyttää tilaisuutta hyväksi ja tulta ihmeessä tänne talkoisiin. Herra tarjoaa tilaisuutta, kaikki jotka siellä saadaan. Nyt on tilaisuus koota aarteita taivaaseen tälläkin tavalla. Kiitos koko Herran pyhän nimi. Joo. Joo, mulla on tässä sanankohta. Mä ensin mainitsin, että tuosta Osmo Haavis, mä olin hautaisessa tässä 17. päivä. Ja niin oli sitten pöydässä tällainen, keskusteltiin siellä pojan kotona, siellä oli joitakin saarnaajia ja muita. Ja sitten kun yksi mies siinä kertoi, kuinka paljon hän on saanut väärin ymmärrystä, siis hän henkilökohtaisesti, paljon hän on joutunut kärsimään täällä elämässä. Joo. Että kuinka hän mielellään menisi nyt jo taivaaseen. Ja sitten mä esitin tällaisen kysymyksen hänelle näin, että no jos nyt Jeesus sanoisi sulle, kuules, sä pääset kuulemaan nyt taivaaseen, pääset tänään taivaaseen, kirkkauteen, iloon ja onneen. Ja tänään, jos sä haluat, sä pääset tänään. Mutta jos sinä olet täällä vielä 30 vuotta ja vähän joudut kärsimään ja paljon siitä sun tätä, mutta sen 30 vuoden aikana sinä lopulta saat yhden sielun pelastettua. Niin. Mä kysyn, jäisitkö silloin tänne vielä 30 vuodessa tämän yhden sielun takia? Kyllä hän jäisi jo. No, se on hyvä, koska ihmiset ei paljon sumenee tämä näky, kun on paljon vaikeuksia ja kaikkea muita, niin ihminen vaatii, että voiko jo pääsisi taivaaseen. Hetkittäin, jos on kipuja ja muita, niin totta kai ei ihminen periaatteessa taivaaseen halua, vaan se haluaa sitä olotilasta pois. Mutta Jumala voi muuttaa sen, että sen takia ei kannata käsittää väärin, joku sanoo, että minä haluan taivaaseen. Tarkoittaa, että hän halusi vähän muutosta. Koska taivaaseen, jos me lähdetään, niin me ollaan aika lintsareita silloin. Eli Herra sitten armossaan jostain syystä ota, mutta kyllä on väärin mennä taivaaseen täällä, kun on miljoonat ihmiset tuolla kuulematta evankeliumia. Me jätettäisiin ne vaan tänne muille ja me lähdettäisiin tonne, sitten mennään taivaan laitumille laulamaan, iloitaan siellä ja täällä muut yrittää sitten pelastaa niitä miljoonia ihmisiä, joissa jokainen on ihan kaikkein. Niin, jokainen. Kyllä. Jokainen oli sitten kaatopaikalla tuolla joku asumassa tai presidentilinnassa. Jumalan sijoissa molemmat on ikuisia sieluja, niin kuin timanteen on ikuisia. Kaikki muut tässä kerran, kaikki mitä täällä on palaa kerran, tätä ei enää olemassakaan, Jumala teette uuden maan. Mutta jokainen ihminen on iankaikkinen timantti, joka tulee olemaan jossain. Ja kenellä on annettu tämä ihmeellinen valtava armo tarjota iankaikkista elämää. Amen. Sinulle. Amen. Ja minulle. Ei sen suurempaa tehtävää ole, vaikka kaikki. On monia asioita, ne on hyviä, me ollaan kuulijaisia Herralle, me tehdään sitä ja tätä, me sahataan puita, sekin on suurta. Kaikki on suurta ja hyvä, kun me tehdään Herralle, mutta mä tarkoitan sitä, että sen suuri arvoisempaa ei ole, kuin että yksi, iän kaikki, ajatellaan se mies tai nainen tai lapsi, sä viet sille evankeliumia, se ottaa vastaan iän kaikki sen elämän. Ja ajatelkaa, seuraavat miljoonat vuotta, seuraavat miljardit vuodet, se on ikuisesti kiikollinen. Tulee siellä sanomaan, hei, sä silloin tulit mun luo ja sä toit mulle tämän tiedon taas, että mä voin pelastua uskomalla Jeesukseen, Kristukseen. Sä oot iankaikkisen elämän, joka ei lopu koskaan. Toisesta puolesta mä vitsen, että puhuu, se on niin hirveä. Olla ilman iankaikkista elämää, olla pimeydessä, olla ilman toivoa seuraavat 100 vuotta, 1000 vuotta, 1000 vuotta, 100 000 vuotta, 1000 vuotta,
Sitä mä en pysty käsittämään, se on mulle liian rankkaa. Mutta mä ajattelen vaan sitä, mikä ihminen armo on saada olla täällä maan päällä. En varmasti halua mennä taivaaseen vielä. Jos herran kerran hän pystyy pitämään tiedä, miksi mä menisin taivaaseen. Mä täällä voin ajatella tuoda vaikka yhden 100 vuoden aikana, vaikka olisi 100 vuotta vielä ja vain yksi sielu tulisi, niin se olisi sen arvoista. Vaikka joutuisi asumaan röttelössä ja toinen jalka haudassa. Ja kuitenkin se olisi sen arvosta, kun tämä yksi ihminen, kun se pelastuu, niin se saa sen ihan kaiken sen elämän, miljoonat vuodet, miljoonat, miljardit vuodet. Sitä ei voi verrata yhtään mihinkään. Aamen. Jonne täytyy ymmärtää mies, kun hän valitsi sen 30 vuotta vielä kärsimystä lisää, että jos hän saa yhden sielun vietyä. Oi rakas Jeesus. Se mitä mun täytyy sanoa, kuinka uskonnollisuus aina vastustaa missä tahansa niin Jumalan voimaa, Jumalan työtä, kaikkea Jumalan tekoja, koska tämä Osmo Aavisto aikoinaan kirjoitti kirjan Suomen kansaa varten ja vei sitten kustantajalle, mutta tämä ei hyväksynyt sitä. Hyväksynyt sitä ja se oli hänen ensimmäinen kirjansa. Siitä olisi ollut valtava siunaus kyllä. Mm. Ja se oli sen takia, koska tämä kustantajan päätoimittain, se oli useni vaimoinen puolella, se oli vähän ankea tilanne, se ei oikein pystynyt ottaa uskoa. Vastaaksi oli uskon täydestä se kirja ja meni muutama 10 vuotta, kunnes hän sitten lopulta pyysi anteeksi. Oho. Vielä sitten, jos hän silloin meni Osmomille käymään sen vuonna, kertoi mulle näin, että siinä meni kauan aika, mutta se mikä kuinka paljon niin kuin yksi henkilö voi työntää pois siunauksen, jos on johtavalla paikalla, jos on tärkeällä paikalla. Ja se vielä se kirja, koska on Osmo Aaviston ensimmäinen kirja sellainen kuin hän oli, joka kertoo parantumisesta ja näistä harhaopeista, mitä luullaan, kun luullaan, että ihminen pitää sairastaa. Se on kyllä hyvä kirja, on tosi hyvä. Mä laitan nyt, kun mä löysin mun kotona, niin mulla oli 7 minuuttia, panin tuonne TikTokiin ja Facebookin laitoin Haaviston 7 minuuttia puhun. Puheen sun elä kotona. Puhun 2018 sellaisen, siis mä pyysin siitä asiasta. Puhun kerran vähän siitä, kun mä tiesin, miten hän sai sen kirjan, kun hän alkoi kirjoittaa sitä, niin Jeesus tuli siihen huoneeseen ja toimistoon. Hän joka päivä monta tuntia kirjoitti, ja joka kerta Jeesus tuli ja hän omilla silmillään siis katsoi Jeesusta, ei mitään niin kuin mielikuvituksessa. Vaan hän omiin silmiin, se 2 viikkoa tai 15 päivää Jeesus, aina kun hän alkoi kirjoittaa sitten joka päivä tuli, ja sitten Herra näytti vielä hänet, että hänet vietti niin kuin Genesaretin järvelle sille järven rantaan, ja hän näki siellä, niin kuin Jeesus näytti, kuinka hän paransi sairaita, kuinka hän teki ihmisen terveeksi. Hän näytti suoraan näkymään, hän sitten Osmo kirjoitti tästä ja siis todella niin kuin Jumalan antama kirja. Ja kun niin jotkut kysyivät aina, miksi sä olet laittanut tämän kirjan nimeksi sellainen kuin hän oli, sen pitäisi olla sellainen kuin hän on. Ja Osmo vaan sanoi, että kaikkihan sanoo näin, että kyllä Jeesus elää, Jeesus on sama. Ja kyllä ihmiset tietää sen, että Jeesus elää, mutta kun ei tiedä minkälainen Jeesus oli. Vähän ei ole tietoa siitä, minkälainen Jeesus oli, kun hän oli maan päällä. Ja kun hän parasi joka ikisen sairaan, kaikki sairaan, oli minkälainen yhteiskunta luokka tai mikä tilanne heidän elämässään tahansa. Jokainen, joka tuli heidät, kaikki parannettiin. Amen. Oi rakas Jeesus, sellainen kuin hän oli, sellainen hän oli. Tosi hyvä. Onneksi minulla on se PDF-nä. Se on tosi hyvä lukea kyllä. Se on Herran antama suoraan tällainen teos. Kiitos pian henkeä. Halleluja. Joo. Joo, sitten oli mulla yksi asia, mikä oli se sanankohta näin, että mä voisin lukea se, jos on tossa heti paikalla, niin katsotaan. Joo, se on Johannes 14:23. Jeesus Matti sanoi hänelle, jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani, ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme
hänen tykönsä ja jaamme hänen tykönsä asumaan. Onko se koskaan pitänyt ketään vieraita niin kuin kotona kylässä? Joku tulee niin kuin majoittanut, siis kun Raamattu on sanonut, että harrastakaa vieraanvaraisuutta. Ja niin kuin sananlasku sanoi näin, että kuningas Salomo, että älä mieti pahaa lähimmäisesi vastaan, kun hän luottavaisesti luonasi asuu. Oi rakas Jeesus, pitää olla ystävällinen. Niin siitä kun Jeesus, me tulemme hänen tykönsä, jäämme hänen tykönsä asumaan, ajatelkaa. Niin. Asumaan, joku kaveri asuu sun, jos sä tulisit huippulääkäri sun asumaan sun huoneeseen ja sulla olisi jotain ongelmaa, sanoit, hei, en tiedä mikä tää juttu on, että kun tällainen, mulla on tällainen vaiva, että voisiko uskoa tähän apua, että jos joku asuu sun, mutta Jeesus sanoi, me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Niin, amen. Niin. Amen. Amen. Onko sen parempaa, jos on sellaiset vieraat kotona asumassa? Ja oikeasti, sanahan tuo esiin sen. Pyhässä hengessä, Isä, Poika, Pyhä Henki on meissä, Jeesus on meissä, Jeesus asuu sydämessä, vaikka hän on taivaassa. Amen. Ja nyt kun saa ajatella sitä totuutta, kun kaiken näköistä vaivaa ja rainaisuutta, meillä on tullaan taudit, hyökkäillä ja kaikkea, niin sinussa asuu kaikki valtias luoja. Hän, joka teissä on, siis hän, joka teillä asuu, vai ei, kun hän asuu sinussa, vaikka hän asuu meillä kotona, mutta hän asuu sinussa. Hän, joka teissä on, hän, joka sinussa on, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Joo, on suurempi mitään muuta. Jopa tällä tavalla korintolaiskirjassa Paavali sanoi, että tuo suunnattoman suuri voima, joka on Jumala. Että se on saviastiassa. Mikä on saviastia? Tämä on save, tämä ruumis. Tämä ruumis, siinä on saviastia. Mutta tuo suunnattoman suuri voima asuu saviastiassa. Vai eikä ihmiset edes näe sitä, vaikka sinussa on valtava Jumalan voima. Ne ei näe sitä, mutta sinussa on valtava Jumalan voima. Se asuu, tämä aarna meillä saviastiassa, ettei tuo suunnattoman suuri voima näyttäisi tulevan meistä, vaan olisi Jumala. Totta kai jos me hehkuttaisiin täällä ja kaikki tuli, se ei toi kaveri hehkuta, nyt mä menen nopein koskettaa siitä, hei, on valtava voima siinä, mutta on täällä saviastiassa Jumalan voima on näkymättömissä, saviastiossa aare, se on sinussa, eikä kaukana, Jumala ei ole kaukana. Mitä sitten tulee tällainen, joku koputtaa tänne ovelle, aivan niin olen virus X tai C vai mikä se oli. Joo, hetkinen, mulla on vastannut, mä nyt voin vastata, mulla on tää kaveri, joka asuu mun luona tässä näin. Niin, voit sä puhua sillä niin. Aamen. Oi rakas Jee. Oi rakas Jee, sen takia Jumalan on aivan helppo tehdä mikä tahansa, mikä meistä on leikattu tai poistettu tai rainainen, että meillä on nivelet jollakin voi olla kulunut tai rusto tai mitä tahansa verisuonet mennyt. Niin kuin hän, joka asuu tässä talossa. Jumala, joka asuu sinussa, tietää joka solu. Ja voi siinä samassa hän voi sulla tehdä uutta ja tehdä. Niin että sä yllätät niin kuin se kaveri, joka heräs aamulla ja huomasi, että hänen onkin varmasti. Hän oli rukoillut silloin illalla, illalla kun kuuntelin radiota. Ja sitten hän rukoili, että Herra korjaisi hänet. Herra korjaisi kyllä hänet, mutta varmas tuli vasta aamulla huomasta. Jumala voi antaa jopa nukkuessaan te ihmiselle, niin kuin sanotaan, turanta menette, syötte leipänne murheelle ja menette myöhään levolle. Yhtä hyvin hän antaa ystäville heidän nukkuessaan. Hän antaa heidän nukkuessaankin. Jumala antaa nukkuessaankin. Mene vaan kiittää, ylistää Herraa. Ei ole mitään, mikä mulle suuri totuus, mikä on siirronut tämä niin terveyteen nähden, on se, että mä aina tiedostan sen, että Jumala on minussa, hän näkee musta joka solun. Hän on minussa, ei hän ole tietämätön. Hän voi muuta kuin sanoa, Herra, sä tiedät näin, että miten on, mikä on hänen tahtonsa. Hänen tahtonsa on hänen sanansa. Jumalan tahto on hänen sanansa. Ja hänen sanansa sanoo kaikkialla näin. Kiitä Herraa. Hän, joka parantaa kaikki sinun sairaudesi. Kiitä Herraa.
Katso mitä Jeesus teki. Jeesus sanoi, että minä teen aina isän tahdon. Hän ei ole jättänyt minua yksin, koska minä teen aina sitä, mikä on hänen otollista. Ja sen tähden me luetaan, kuinka Jeesus aina paransi kaikki. Lue Matteuksen evankeliumi. Katso kuinka monta kertaa siellä sanotaan, kuinka Jeesuksen tykö tuotiin sairaita, pahojen henkien vaivaamia, kaikenlaisia. Ja hän paransi heidät. Hän paransi heidät kaikki. Monet seurasivat häntä. Ja hän paransi heidät. Ei niin kuin joitakin vaan, kaikki. Ja apostolien teoissa tämä jatkuu. Vaikka Jeesus on noussut taivaaseen, niin sitten apostolit julisti evankeliumia. Ja tiedätte sen, että Pietarin varjokin koskettiin, mutta siellä sanotaan, Jerusalemin ympärillä olevista kaupungeista tuotiin sairaita niin. Ja paineenkeen vaivaavia. Ja ne kaikki tuli parannetuksi. Nyt kun mennään kokoukseen tuonne, vaikka olisi kuinka suuri koko, niin siellä joku tulee todista, olen noussut pyörätuoli, mutta sitten samalla 50 muuta pyörätuoli istuu vielä edelleen. en mä mitenkään väheksy tätä näin. Älkää sitä, en mä sitä väärinkään sitä. Mä tarkoitan vaan sitä, että Herran tahto on, että jokainen ikon, jos Jeesus olisi paikalla näkyvästi. Mä kysyinkin näillä siellä. Mä kysyin, jos Jeesus olisi paikalla, niin kuinka moni tästä silloin paranisi? Jos menisi niin kuin Raamatun mallin mukaan. Jokainen. Ja nyt meni täytetään. Joo, no niin, aika puhuu niin. Mä mainitsin vaan tästä, en osu haavistusta. Nyt on nämä presidentinvaalit. Ja tämä, mikä se oli, Pekka Haavisto. Mä en kyllä yhtään huolissani siitä, tuleeko se presidentti. Mä oon kyllä sanonut herralle siitä täällä ihmeessä. Mutta hän on yhtään huolissani, tiedätkö miksi? Sen takia, jos se todella olisi tullut presidentti, mä olisin rukannut heti herran sinä tapoit tuolta Herodeksi, kuningas Herodeksi, tämän Uuden testamentin aika, Herran enkeli löi häntä. Ja hän heitti henkensä, madot söivät hänet. Sinähän olet sama Jumalassa, voit poistaa kenen tahansa, olisi sitten kuningas, mikä tahansa. Jeesus sanoi, älkää pelätkö niitä, jotka voivat tappaa ruumiin, pelätkää häntä ja vaan valta tapettuansa syöstä helvettiin. Paholaisen sitä valtaa, koska se itse syöstää sinne. Mutta Jumala on kaikki valta ja hän voi puhua kuka tahansa, voi Pohjois-Koreankin kaveri, hän napsauttaa kerralla pois, mutta mä en halua, että kukaan kuolee, koska sitten on se ikuisuus, se on niin paha juttu. Mutta kyllä mä rukoilen, että ne jollain tavalla napsauttaisiin pois. Jollain tavalla kuitenkin vähän. Ehkä heillä varoisen, että henki säilyy, mutta Jumala kuitenkin hallitsee. Jos tänne tulee jotain, me voidaan rukoilla mitä tahansa. Ainakaan Jesaja rukoili Jumalaa, kun se joutui tämän hyökkäyksen kohteeksi Israelin. Niin Herra lähetti enkeli, joka tappoi 185 000 väkevää sotamiestä sieltä vihollisen leiristä. Herran enkeli yhtenä yönä käväsi siellä leiristä. Ja Jumala on aina sama muuttumaton. Mutta nyt hän ei halua, että kukaan nukkuu, vaikka kaikki tulisivat parannukseen. Ei ole huolta siitä. Tietenkin tämä vaan voi tuntua sinusta rankaa, mutta se oli rankaa, kun koko maailma hukkuu. Ja 8 ihmistä vaan pelastui. 8 ihmistä, kun tuomiot tuli ja peitti koko maapallon. Ja kaikki nuoret vanhat, kaikki hukkui vedenpaisumuksesta. Missä on tuomion Jumala? Hän on myös tuomion Jumala. Meidän pitää ottaa se huomio, mutta kuitenkin nähdä se rakkaus, mikä hän on meitä kohtaan. Mä oon niin iloinen siitä, että mä oon iankaikkinen elämä. Mä omistan enemmän kuin kukaan muu tässä maailmassa, kenelle ei ole sitä iankaikkista elämää. Oli kuinka rikas tai kuuluisa tahansa, kuinka väkevä tyyppi tahansa, jos sillä on iankaikkista elämää. Omistan paljon enemmän ja sinä omistat niille. Se on niin valtava asia, mitä sinä omistat. Ikuinen elämä. Ajattele nyt, kun sä kuolet. Siitä alkaa pitkä miljoona vuoden. Mä aina tästä puhun, niin kuin tiedätte. Siksi mä käyn paljon. Ei mitään. Kiitos, herra. Meni yliajan, anteeksi. Anteeksi, mutta joskus näin. Ottaa kaikki siunattuja ja kaikki keräämään aarteita taivaaseen tänne ulos tuonne, kun on talkoita sitten. Jos mahdollista. Olkaa siunattuja. Aamen.
Joo, sana kutsu tuli seuraavaksi selkeästi mulle nyt, koska mulla oli täällä auki kohta arstaviastioissa. Että tämmöstähän tää täällä usein on. Joutu oikein miettimään, että istuuko se Keijo tossa mun takana, kun mulla on ollut tää auki koko ajan. Mutta ei se ole niin, vaan jostain syystä aina hengellä on jotain sanottavaa, koska usein puhutaan samoista asioista. Ja tänään on paljon puhuttu pelosta, turvattomuudesta ja ennen kaikkea kokonaisvaltaisesta turvasta. Ja maailman meno on sellaista tällä hetkellä, että siellä voi vahvasti se voi nostattaa ahdistusta ja meidän mieli on niin kuin alttiina peloille ja epävarmuudelle, mutta meillä on jotain sitä voimakkaampaa, kuitenkin on se henki, joka on vahvin. Aamen. Ja oma viisaus ei niin kuin riittäisi varmasti siihen, että pystyisi pitää sellaisen sisäisen rauhan, mutta onneksi meille on annettu tämä sana, missä on kaikki, mitä me tarvitaan. Täällä on meille kaikki vastaukset. Meillä ei tarvitse niitä itse keksiä, eikä me siihen pystyttäisikään. Niin mä luen nyt täältä kohdan toisesta korinttilaiskirjeestä 4. Kun meillä Jumalan armosta on tällainen palveluvirka, me emme lannistu. Olemme hylänneet kaiken salakähmäisen, emme toimi petollisesti emmekä vääristele Jumalan sanaa, vaan tuomme esiin totuuden ja toivomme, että jokainen omassa tunnossaan arvioi meidät Jumalan edessä. Jos meidän julistamamme evankeliumi on peitossa, se on peitossa niiltä, jotka joutuvat kadotukseen. Tarkoitan niitä, joiden mielen tämän maailman Jumala on sokaissut, niin että he epäuskossaan eivät näe Kristuksen evankeliumin kirkkaudesta säteilevää valoa. Kristuksen, joka on Jumalan kuva. Emmehän me julista sanomaa itsestämme, vaan Jeesuksesta Kristuksesta. Jeesus on Herra ja hän on lähettänyt meidät palvelemaan teitä. Jumala, joka sanoi, tulkoon pimeyteen valo, valaisi itse meidän sydämemme. Näin Jumalan kirkkaus, joka säteilee Kristuksen kasvoilta, opitaan tuntemaan ja se levittää valoa. Tämä aare on meillä saviastioissa, jotta nähtäisiin tuon valtavan voiman olevan peräisin Jumalasta eikä meistä itsestämme. Me olemme kaikin tavoin ahtaalla, mutta emme umpikujassa, neuvottomia, mutta emme toivottomia, vainottuja, mutta emme hylättyjä, maahan lyötyjä, mutta emme tuhottuja. Me kannamme aina ruumiissamme Jeesuksen kuolemaa, jotta myös Jeesuksen elämä tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Me tosin elämme, mutta meidät annetaan Jeesuksen tähden alituisesti alttiiksi kuolemalle, jotta myös Jeesuksen elämä tulisi näkyviin kuolemaisessa ruumiissamme. Meissä siis tekee työtään kuolema, mutta teissä elämässä. Meillä on sama uskon henki, josta on kirjoitettu. Minä uskon ja siksi puhun. Niin mekin puhumme, koska uskomme. Me tiedämme, että hän, joka herätti kuolleista Herran Jeesuksen, herättää Jeesuksen tullessa meidätkin ja tuo meidät eteensä yhdessä teidän kanssanne. Tämä kaikki tapahtuu teidän takianne, jotta yhä enenevä armo synnyttäisi yhä useammissa runsasta kiitollisuutta Jumalan kunniaksi. Sen tähden me emme lannistu, vaikka ulkonainen ihmisemme murtuukin, niin sisäinen ihmisemme uudistuu päivä päivältä. Tämä hetkellinen ja vähäinen ahdinkomme tuottaa meille määrättömän suuren ikuisen kirkkauden. Emmekä me kiinnitä katsettamme näkyvään, vaan näkymättömään. Sillä näkyvä kestää vain aikansa, mutta näkymätön ikuisesti. Aamen. Tähän me saadaan luottaa. Aamen. Aamen. Halleluja. Mulle tuli vaan mieleen semmoinen tuosta tuon veljen puheesta, kun hän sanoi, että Noan aikana 8 pelastui. Niin tosiaan Noa rakensi arkia 600 vuotta. Eli Jumala antoi ihmisille aikaa 600 vuotta parannuksen tekoon ja armon aikaa. Joo. Ja vain 8 silti pelastui. Niin. Et todellakin niin meidän pitäisi, mä en tiedä, se on herätys ja uskon tuo, niin se on aina pyhän hengen työ ja Jumalan työ. Tämä niin musta todistaa hirveän vahvasti sen, että et
tässäkin ajassa, kun me tuolla kadulla liikutaan ja yrittää ja puhutaan evankeliumia ja tarjotaan sitä kaikille. Mehän täytyy tarjota sitä kaikille sen takia, koska mehän ei tiedetä välttämättä aina, että kuka on siinä kohtaa elämässä, että et Jumala haluaa hänet just nyt tänä päivänä pelastaa. Ei tässä muuta. Hyvä. Ja jatkoi vaan ikkunat auki. Onko sinua kuuma? Toivomuksena olisi. Minulla on vähän sillä, että happea tarvitsee. Ai happea. Mutta normaalia enemmän. Okei. Joo, ota sen narun vaikka sitten. No, rauhaa kaikkea. Rauhaa. Tuli tosiaan mieleen tuo Timo puhui siitä, mistä unistamme myöskin. Ja siitä tuli mieleen, että sanotaan, että tuolla Jobin kirjassa, että Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella, ja sitä vain ei huomata unissa ja öisissä näössä. Mä en muista, mitä se jatkui, mutta kuitenkin, että Jumala on semmoinenkin tapa puhua ihmisille ja hyvä tarkata sitten, jos näkee semmoisen unen, missä on niin kuin selkeä sanoma, niin ajatella sitä, niin kuin, että jos se olisi Jumalasta ja koetella tietysti sitä. Mutta tietysti niin kuin luonnossakin Jumala puhuu luonnon ihmeellisessä tyydessä ja maailmankaikkeuden valtavuudessa. Mutta eikö se kuitenkin ole niin, kuin, niin että Jumalan sana on se kaikista tärkein, minkä hän kautta hän puhuu. Ja se, mikä on niin se peruskallio, ja millä me eletään ja minkä pohjalla on seurakunta myös. Amen. Minulla on muutamia raamatun kohtia ja olen vähän huono kauhean nopeasti puhumaan, että siinä menee helposti sanat kolmeen, mutta voidaan katsoa kyllä kelloa. On tämmöinen kohta kuin Sakarjan 13 jakeessa 6. Sanotaan, että mitä ovat nuo haavat sinun rinnassasi, vastaa hän, ne lyötiin minun ystäväni huoneessa. Ja mä ymmärtäisin tämän tarkoittavan Jeesusta tästä, johon lyötiin ne haavat. Ja monesti voi olla niin, että ne kaikista pahimmat haavat, tai mitkä tuntuu kipeimmiltä, niin ne on joku ystävä. Se niin kuin haavoittaa eniten, kun se on raskaampaa kuin jos joku muu haavoittaa, kuin jos se on semmoinen läheinen ystävä, joka haavoittaa. Ja taivaallinen isähän antoi poikansa Jeesuksen meidän uhriksi, uhriksi meidän edestämme ja häntä lyötiin meidän tähtemme. No, tässä on vähän tällä lailla useampia asioita, joilla jossain mielessä, mutta kyllä tässä on punainen lanka kuitenkin, mitä mä puhun. Jos ajatellaan niin totuuden sanomista, niin eikö se ole rakkautta, jos sanotaan totuus, mutta jos se sanotaan rakkaudessa se totuus. Aamen. Että se vaikuttimena on rakkaus ja se, että siitä on niin kuin hyötyä ja se on Jumalassa sanottu. Eikä niin, että se totuus tai sanominen sen tähden, että voisi niin kuin jotenkin vaan jotenkin piästä tai haavoittaa toista. Niin kuin sanotaan jossain kohtaa, että miten se oli, että moni viskelee sanoja kuin miekan pistoja, mutta viisasten kieli on kuin lääke. Jotenkin näin menee se. Sitten Lukas 3 ja 7.
Ja mä en tiedä, tarvitaanko niitä kaikkia lukea. Matteus 3 ja 7. Katsotaan sieltä. Mitä eteenpäin? Niin kuin tämäkin, että Jeesus ja sitten Johannes Kastaja häntä ennen, niin ne puhui hyvin suoraan. Niin kuin tuossa 3 ja 7 Matteuksessa sanotaan, mutta nähdessään paljon pariseuksia ja sadukeuksia tulevan kastajalle, hän sanoi heille, te kyykäärmeiden sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Tehkää sen tähden parannuksen sovelijoita hedelmiä, älkääkä luulko saattavanne sanoa mielessäni, onhan meillä isänä Abraham. Ja minä sanon teille, että Jumala voi näistä kivistä herättää lapsia Abrahamille. Ja niin oli näitä perinäissääntöjä paljon, ulkonaisia menoja parisuuksillakin. Niin kuin vaikka tässä Markuksen evankeliumin 7. luku 3. jae, niin sanotaan, siellä eivät pariseukset eivätkä ketkään juutalaiset syö ennen kuin ovat tarkoin pesseet kätensä noudattaen vanhinten perinäissääntöä. Ja torilta tultuaan he eivät syö ennen kuin ovat itseään vedellä vihmoneet ja paljon muuta on, mitä he ovat ottaneet noudattaakseen, niin kuin maljainen ja kiviastian ja vaskiastian pesemisiä. Mutta sitten sanotaan näin, että monet tekee niin kuin Jumalan sanan tyhjäksi perinäissääntöjen tähden. Niissä perinäissäännöistä tulee niin kuin tärkeämpiä kuin Jumalan sanasta. Ja niitä aletaan niin kuin muuttaa Jumalan sanaa jotenkin omaksi mieleiseksi. Ja Johannes Kastaja ei hyväksynyt niitä fariseuksia kastele, eikä muitakaan hyväksynyt. Löytyy Raamatun kohtia siitä. Ei ole ilman parannuksen tekoa. Ja nähtävästi hän näki hengen silmillä, mitä heissä on. Että ne, jotka eivät todella tahtoneet tehdä parannusta, hän näki heidän sydämensä, halusivatko vai eivätkö. Ja sitten hän ei ottanut heitä kasteli, josta hän näki, että ne ei todella tahtoneet tehdä parannusta. Ja nämä, oliko nyt variseuksia jo, oliko siinä muitakin, mutta ne olisivat sekoittaneet jotenkin sen herätyksen ja latistaneet sen samanlaiseksi kuin he itse olivat. Valkeiksi kaatituksi haudoiksi, joiden päältä ihmiset kävelevät niistä tietämättä. Jos hän, Johannes Kastaja, olisi hyväksynyt heidät siihen mukaan, siihen joukkoon. Ja näin on nähdäkseni kyllä, että kuuliaisuus Jumalan sanalle, että se on se aina se ensimmäinen asia. Mitkään kiitosuhrit, rahauhrit ja oppiarvot ja perinteet, ne eivät voi olla niin kuin ensimmäisenä tai ne ei voi olla Jumalan sanan yläpuolella. Tärkeimpiä. Ja se oli loppujen lopuksi ajatellaan niin hirveän yksinkertaista se julistus, mitä Johannes Kastajakin julisti ja mitä Jeesus ja hänen opetuslapsensa julisti, että tehkää parannus ja uskokaa evankeliumiin. Ja mitä oli apostolien tekojen toisessa luvussa, että tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen nimen syntien anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Perus lähtökohta on hyvin yksinkertainen. Siitä, että kun Jumalakin, sanotaan Raamatussa, että Jumalakin kurittaa, ja se on kuitenkin näin, että kurituskin on rakkautta. Joskus Jumala voi olla hiljaa, ja sekin on rakkautta.
Hän ilolla iloitsee sinusta, hän riemulla riemuitsee, sanotaan jossain kohtaa. Ja sanalasku 27, 5 ja 6. Ja sanotaan, että parempi julkinen uhre kuin salattu rakkaus. Jos koittaa niin kuin salata rakkauden, niin se on varmasti raskasta. Jos rakastaa vaikka toista ihmistäkin, niin hyvin vaikea sitä on salata. Ja kun sydän on täynnä rakkautta, niin sitä on vaikea pitää sisällään. Niin kuin esimerkiksi Maria. Nyt mä en Maria tarvitsi olla siellä enemmän kuin yksi, mutta musta niitä tarkkaan, mutta Maria oli joka tapauksessa Jeesuksen jalkojen juuressa, joka, ja hänen sisarensa sitten siitä pyysi Jeesusta, että hän nuhtelisi Mariaa siitä. Mutta Maria kuunteli Jeesuksen opetusta ja jalkojen juuressa. Ja se oli myös osoitus siitä rakkaudesta ja halusta kuunnella, mitä Jeesus sanoo. Ja sitten oli tietysti sekin ollut Maria, joka poiseli narkosvoitolla Jeesuksen jalat ja pyyhki ne hiuksillaan. En ole tarkistanut näitä, mutta muistelisin näin. Pyyhki ne hiuksillaan ja voiteli narkosöljyllä. Niin hänkin sai nuhteita siitä varmasti näiltä fariseuksilta ja muistaakseni Juudas Iskariotilta sai. Että kun nämä on kallisarvoista voidetta, meni hukkaan, että se olisi voitu myydä ja antaa köyhille. Että tämä kuitenkin osoitti sen rakkauden, joka Marialla oli Jeesusta kohtaan. Ja jossain sanotaan näin, että ystävän lyönnit ovat luotettavat, mutta vihamiehen suutelut ylenpalttiset. Eli ystäväkin, jos se lyö jollain tavalla tai ojentaa jollain tavalla tai kehottaa johonkin hyvään asiaan tai parannuksen tekoon, niin ne on aina luotettavia ne lyönnit sitten. Senhän voi kokea lyöntinä, jos joku nuhtelee. Ne on aina luotettavia. Se ei ole semmoista, että tee näin, tee noin, tai niinku, että jatkuvasti jamputtaa jostain asiasta, vaan semmoista niinku asiallista Raamatun mukaan menevää. Ja onhan siellä paljon näitä kohtia tästä kurituksesta ja myös vitsalla lyömisestäkin on. Sitten taisi varmaan tähän loppuun hyvä tämmöinen Hebrealaiskirjan 12. luku alusta. Tämä on kyllä aika pitkä pätkä, noin 11 jakeeseen, mutta jonkunlaisen pätkä voisi lukea. Vaikka tuosta lopusta muutaman jälkeen 8. vaikka 11. Mutta jos te olette ilman kuritusta, jos kaikki ovat osallisiksi tulleet, silloinhan te olette äpäriä ettekä lapsia. Ja vielä meillä oli ruumiilliset isämme kurittajina ja heitä me kavahdimme. Emmekö paljon ennemmin olisi alamaiset henkien isälle, että eläisimme. Sillä nuo kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten oman ymmärryksensä mukaan. Mutta tämä kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että me pääsisimme osallisiksi hänen pyhyydestään. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi, mutta jälkeenpäin se antaa vanhurskauden rauhan hedelmän niille, jotka sen kautta ovat harjoitettu. Aamen. Aamen. Kiitos. Kiitos.
Niin, Jumalan rauha meille kaikille. On taas ollut mahtava ilta tänä iltana kuunnella, mitä Herra tekee meidän keskellämme. Ja iloitsen tosi Venäjän apostolin julistuksesta tosi paljon. Tarkoitan Keinoveliä. Hän on mun silmissä Venäjän apostoli. Hän on kieltänyt monta vuotta. Omasta elämästään uhrannut taivasten valtakunnan työhön Venäjällä. Ja Jumala on siellä julistautunut mukaan siihen toimintaan väkevällä tavalla. Ja minä uskon, että Keijo yhtyy minun kanssa siihen rukoukseen, että me voisimme yhdessä rukoilla, että Herra pian jälleen avaa ovet Venäjälle. Ja saamme lähteä viemään sinne evankeliumin sanaa. Minäkin olen ollut jollain tavalla mukana niissä asioissa ja jälleen tuli mieleen uudestaan ne ajat, kun sain firmalta, jonka kanssa olen ollut tekemisissä hyvin paljon, tämä konevuokraus. Omistaja aikoinaan hänen kanssaan me ostettiin aikoinaan pari linja-autoa, liikennelaitoksen linja-autoja, ja niistä toisesta sitten tehtiin sellainen salakuljetusase, millä vietiin Raamattuja Venäjälle. Ja meillähän oli tosi paljon, saatiin menemään kerralla. 3000 Raamattua meni aina kerran. Se oli valtava juttu. Ja 2 kertaa meni tosi hyvin. 3. kerta ei mennyt niin kuin piti mennä. Meillä oli sellainen outo pakkaaja, uusi pakkaaja, joka teki liian tiukkaa pakkausta. Ja Viipurin tullimiehet pääsi katolle ja saivat ymmärsyn, että täällä on nyt jotain täällä välissä, joka ei olisi pitänyt olla. Ja se paljastui koko se satsi ja auto sitten, mähän joudun tekemään sitten rikosilmoituksen Venäjän valtiota vastaan, koska ne linja-auto oli mun nimessä. Niin vakuutuksen takia piti tehdä sitten rikosilmoitus, että he ovat rosvoneet mun auton. Ja se loppui sitten siihen, että Venäjän ulkoministeri otti yhteyttä meidän ulkoministeriön ja meidän ulkoministeri otti yhteyttä meidän sisäministeriön ja sitten sisäministeri taas otti yhteyttä poliisilaitokseen ja ne kutsui sitten meikäläisen kuulusteluun, että mikä tämä homma nimi on. Se naureskeli tämä kuulustelu ja kyllähän se tajus, mistä on kysymys. Mutta se piti kuitenkin protokolla niin kuin täyttää asia sillä tavalla. Mutta se, että me saamme tässä ajassa, meillä on annettu niin valtava mahdollisuus toimia evankeliumin hyväksi. Se on jotain, mitä enkelelle ei ole annettu sitä tehtävää. Niin on oma tässä yhtenä iltana toinen julki muutaman kerran, mitä enkelit se tekee, mutta sinä ja minä, me olemme erikoisasemassa, kun on kysymyksessä evankeliumi ja ihmisten vienti taivasten portilla oikeastaan. Se sanoma, minkä Jumala on laskenut meidän sydämellemme, se on pelastussanoma. Niin. Se ei ole tuomion sanoma, joskus voi sitäkin tulla. Sekä ei ole pois laskettuna, mutta enimmäkseen on kysymys kuitenkin pelastuksen sanomasta. Se on hyvin tärkeää, että se sanoma otetaan vastaan ilomielin. Mulla tulee tässä mieleen eräs tapaus tuolta Yhdysvalloista. Mun hyvä ystäväni, hänellä oli telttakokouksia siellä monessa paikkaa. Ja erään kaupungin laidalla hänellä sitten erään kerran oli teltta, siellä oli telttakokoukset. Oliko nyt viikko tai 2, mutta ne oli kuitenkin useamman illan. Ja se kaupunki oli siitä ihmeellinen, että ne ei niin kuin millään tahtonut ottaa vastaan sitä sanaa. Ja sitten eräänä iltana tuli sanoma, Pyhän Hengen julistus. Tämä kaupunki joutuu tuomion alle.
koska ette ole ottaneet vastaan evankeliumin sanan. Ja tuomio tulee siinä muodossa, että tämä kaupunki hukutetaan veteen. Silloin, kun tämä julistus tuli, ja hän kuuli, kuinka siellä ulkopuolella oli autoja, ihmisillä oli ikkunat auki, ja oliko osa oli varmaan aivan avoautojakin. Niin oikein kova hyrynauru. No nyt se kyllä puhuu, tämä ihan soopaa. Tämä on niin kuivaa seutua, täällä ei ole ikinä minkäänlaista sadettakaan ollut. Mutta samana iltana, kun kokous lopetettiin, samana iltana alkoi satamaan. Ja sitä vettä tuli sitten tosi paljon. Ja vuoristossa oli iso, valtava sellainen allas, missä oli hirvittäviä määriä vettä. Vähän samaa kuin mitä nyt on tapahtunut siellä Ukrainassa. Suuri pato räjäytettiin. Niin yksi, kaksi, tämä pato, mikä oli siellä vuoristossa, se tämän vesimassan alla, se murtui. Ja sieltä lähti valtavat määrät vettä ja se joki, mikä sieltä lähti, se tuli suoraan tähän kaupunkiin. Ja hukutti sen kaupunki ihan perusteellisesti, vesimassan. Evankeliumin sana pitää aina ottaa ilolla vastaan. Amen. Amen. Ja Paavali sanoi siellä näin, että Filippiläiskirjassa hän sanoi näin, että iloitkaa aina. Ja vielä minä sanoin, että iloitkaa. Ja sitten vielä toinen sana, mikä myöskin sanoi, että sanoi näin, että älkää sitten olko velttoja. Vaan olkaa hengissä palaa. Amen. Ja nyt me elämme niin ihmeellisiä aikoja, että ainakin meidän maassamme hyvin pitkälti, ei ainoastaan meidän maassamme, se on kyllä aika pitkälti, uskovaiset ovat jumiutuneet bunkkereihin, eli rukoushuoneisiinsa. Ja siellä jökötetään ja annetaan sitten ihmiset todella mennä kadotusta kohti ilman vaivaa. Ei nähdä vaivaa, että mennään ihmisten luokse ja viedä heille tämä valtava ylösnousemus sanoma elävästä Jeesuksesta. Halleluja. Ja minä ajattelin, että me voitaisiin laulaa tässä yhdessä pienen kuoron tästä Jeesuksesta. Sain kimmokkeen siitä Osmo Haaviston kirjasta sellainen kuin hän on. Ja tämä lauluntekijä sanoo näin, että Jeesus on, hän on sama tänäänkin. Kadonneet hän etsivi, kurjimmat pelastavi. Niin Jeesus on sama tänäänkin. Thank you.
rikkomme on. Ja Herralle kuumon ja hullehan, ja rakkaus rikkomme on. Ja Herralle kuumon ja hullehan, ja rakkaus rikkomme on. Ja Ritva-sisarta, joka lähti meitä edellä. Ajattelen minun vanhempiani, jotka lähti minua edellä. Ajattelen kaikkia niitä evankeliumin työtoverita, jotka ovat lähteneet edellä. Ne ei ole tietämättömässä,
vaan ne on tietoisessa olotilassa, missä ne pystyy ja seuraa sitä, mitä tapahtuu tässä ajassa meidän keskellämme. Mun on pieni sellainen henkilökohtainen kokemus siitä, voin sen kertoa. Aikoinaan kun oma rakas isäni lähestyi kotiin lähtöä, niin äiti oli jo mennyt aikoja sitten, niin eräänä yönä sain sellaisen ihmeellisen unen. Näin, että äiti tuli yksi kaksi meidän kotiin. Ja hän tuli iloisella mielellä ja hän tuli niin kuin, hän etsi jotain. Ja silloin minä heti arvasin, mitä hän etsii. Hän etsi isää. Mun sisko, joka asuu Ruotsissa, hän sai ihan samanlaisen unen. Ja mun oma isä sai ja samanlaisen unen. Meitä oli kolme, jotka saimme samanlaisen unen siitä, että äiti tuli. Hän tuli etsimään. Hän tuli noutamaan puolisonsa, eli mun isäni. Ja kiitos Jumalalle, että isä sai niin hienon kotiin lähdön. Meillä molemmilla on syntymäpäivä huhtikuun aikana. Mulla on loppupuolella ja isällä on alkupuolella. Niin kerittiin pitämään 150-vuotisjuhlat ennen isää pois menoa. Eli hän täytti 90 ja minä täytin 60. Sehän on 150. Ja sitten kun se juhannuspäivä aamu tuli, silloin tämä vanha sotaveteraani sai lähteä kirkkauteen Suomen kaikkein hienompana päivänä, Suomen liputuspäivänä, josta saamme iäti olla kiitollisia Jumalalle, että meillä on vapaa maa. Se ei ole itsestään selvä asia sodan aikana. Te näette tuosta ikkunasta noita suuria valtavia mäntyjä. Isäni kertoi Korjalasta, kun hän oli siellä rintamalla. Ja sanoi, hän ei ole ikinä nähnyt niin hienoa puustoa, valtavia pitkiä mäntyjä, kiinni toinen toisessa. Mutta sanoi sitten, kun tykistö keskitys oli ohi, niin tulitikun kokoinen puupala oli suurin, mitä oli jäljellä siitä metsästä. Ja sen keskellä ihmiset piti vielä pysyä hengissä. Ja ymmärrät se, mikä hirvittävyys siellä oli, se sota. Ja se, että Suomi sai apua. Suomi varmaan rukoili siihenkin aikaan. Monet oli rukouksissa Suomen puolesta. Ja voi ajatella niitä käänteitä, mitä siinä sitten tapahtuu, niin Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Ei mikään. Ajattele, että sen demonin vallossa olevan ihmisen, tarkoitan Hitlerin, niin pisti palvelemaan Suomea niin, että Suomi säilyi itsenäisenä. Kaikkein vakavimpana hetkenä sieltä lähetettiin Kuulmannin lentolaivue. Ihantalan taistelu oli kysymyksessä. Siellä oli rajan toisella puolella tulossa iso kolonna hyökkäysvaunuja. Miehet oli siellä poterossa. Sain jutella yhden kanssa aikoinaan. Ne oli taistellut niin, että heillä ei enää mitään ollut mahdollisuuksia. Ei minkälaisia mahdollisuuksia enää ottaa vastaan mitään uusia joukkoja. Ja silloin tuli tämä lentolaivue. Ei yksikään näistä hyökkäysvaunusta päässyt läpi, vaan ne kaikki pommitettiin hajalle. Ne jäi sinne rajan toiselle puolelle.
Ja eräskin sotaveteraani sanoi mulle aikoinaan, olen tästä kertonut, ajoin laitiovaunua viimeiset vuodet. Oli sotaveteraanipäivät toukokuussa. Ja kun hän tulee lippua ostamaan, niin mainitsemaan hänelle näin, että kuule, minunkin isä oli siellä sodassa mukana ja hän oli myöskin siellä Ihantalassa. Kun tämä vanha mies kuuli tämän sanan Ihantala, hän teki kunnia, otti kunnia-asennon. Oli hiljaa pienen hetken. Sitten hän kumartui mun puoleen ja sanoi, kuule, jos me oltaisiin hävitty se Ihantalan taistelu, Suomi ei enää olisi ollut Euroopan kartalla. Se olisi pyyhkästy pois. Niin veitsen terällä oli koko tilanne. Mutta kiitos Jumala, että me säilyttiin ja meillä on vapaus tänä päivänä sen armon ja voiman mukaan, mikä Herra meille itse kullekin antaa. Viedä tämä ihana voitto sanomaan, niin kuin tässä aika sisarini puhuu siitä henkivalkoista, kuinka ne on väkeviä, mutta se Raamattu sanoi, kiitos Jumala, sanoi, että se, joka on teissä, on vahvempi. Amen. Se on vahvempi, halleluja. Se on jotain, joka on niin vahva, niin väkevä, että kaikki muu kalpenee sen rinnalla. Jumalan voima sinussa ja minussa, se on se niin vahva, että sitä pimeyden voimat ja vallat, ne ei voi sitä hävittää. Ja siksi se Raamattu sanoi, että niin kuin lopun ajasta, että niin kauan kun on se, joka häiritsee ja pidättää näitä pimeyden voimia ja valtoja, niin ne ei pysty hallitsemaan eikä saa sellaista voittokulkuetta kuin ne muuten saisivat. Eli sinä ja minä, me olemme se valtava voima, sanotaan ihan niin kuin sellaisen, meillä on paljon eri puolilla maata näitä voima-asemia, joka antaa sitten sähköä ja voimaa ympärillä oleville ihmisille. Sinä ja minä, me olemme näitä valtavia voimalähteitä. Vielä yhden esimerkin haluan jättää sinulle. Mikä valtava, mikä, siis Jumala on sen antanut meille. Ja kun hän saa meidät niin kuin omaa kätensä ja käyttöönsä, niin ei löydy sellaista valtaa eikä voimaa tässä ajassa, joka voi silloin vastustaa ja voittaa. Vaan Amen. Sinä olet niskan päällä. Amen. Amen. Sinä olet ja minä olen niskan päällä. Vielä palaan takaisin siihen tapahtumaan, mikä mun elämässä tapahtui aikoinaan. Olin nähnyt jotain hirvittävää, mitä oli tapahtunut siellä Floridan niemimaalla aikoinaan 90-luvulla. Siellä on sellainen myrsky kuin Andrew, joka pyyhkäsi Miamin eteläpuolelta kaksi kaupunkia. Sellainen kuin Homestead ja Florida City. Se tuli niiden ylitte. Ja kuukausi sen jälkeen mä ajon autolla siellä ja näin sen hirvittävän tuhon, mikä se oli saanut aikaiseksi. Kaikki omakotitalot, katot oli viety. Se oli jotain järkyttävää katseltavaa. Mutta eräänä päivänä tulee sitten ilmoitus radiosta, ajon raitiovaunua. Siellä tulee ilmoitus, että nyt lähestyy hirmu myrsky. Floridan niemimaan. Ja sen myrskyn läpimitta on 700 kilometriä. Se mikä oli se Andrew, kaksi pientä kaupunkia, se oli muutama 10 kilometriä läpimitalta. Mutta nyt oli lähestymässä 700 kilometrin läpimittana oleva hirmu myrsky, joka suoraan on matkalla kohti Floridan niemimaata. Ja kun minä kuulin tämän siitä radiosta, niin silloin omassa mielessä ja sydämessä nousi huokaus Herran puolelta hyvän aikaan. Mitä siellä tapahtuu? Sehän melkein pyyhkäsee koko osavaltion mereen. Mutta samassa tuli ääni, joka huusi mun mieleeni aivan miehen äänellä. Ja minä olen kuunnellut radiota suomen kielellä. Niin suomen kielellä tulee ääni, joka huutaa. Miksi
et käytä minun nimeäni. Se oli kysymysmerkki. Miksi? Miksi et käytä minun nimeäni? Se herätti minut olotilasta, missä olin, ymmärtämättä totisesti. Mulla on mahdollisuus käyttää Jeesus nimeä. Ja siinä, muistan, olin juuri tulossa kaikkein vilkkaammalle pysäkille Helsingissä, Lasipalatsin pysäkille. Olin yrittämässä justiin Mannerheimintie ja Kaivokadun risteystä. Siinä vedin jarruja kiinni ja sydämessä huusi, Isä rakas, Jeesuksen nimessä minä käsken tätä myrskyä, tee U-käännös. Okei, matka jatkuu. 2,5 tuntia tämän saman radion kautta tuli uusi ilmoitus. Ja se ilmoitus kuului näin, myrsky oli tehnyt U-käännöksen. Joo, amen. Amen. Myrsky oli tehnyt U-käännöksen. Halleluja. Ja silloin sinä päivänä selvisi mulle se raamatusana, mistä itse olin niin kuin tavallaan ollut epätietoinen, kuinka se voi olla käytännössä mahdollista, kun Jeesus sanoi näin, että totisesti, totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, se on Johannes 14, 12, se on tekevä näitä samoja tekoja. Aha. Mutta se ei jäänytkään siihen. Pahan jatkoi ja vielä sanoi, että vielä suurempia. Joo. Vielä suurempia. Ja tämä oli sellainen, mitä en epäillyt sitä sanaa. Ei koskaan ole kuulunut mun ajatusmaailman epäillä Jeesuksen sanaa. Se on aina totta. Se on aina täynnä voimaa hänen sanansa. Siitä saat heittää kaikki epäilykset pois ja ottaa se sana ihan niin kuin se on kirjoitettu. Halleluja. Silloin se selvisi, mitä sen todella tarkoitti. Hän oli itse pysäyttänyt myrskyn Genesaretin järvellä. Ja Genesaretin järvi ei ole mikään suuri järvi, koska se on Israelin maassa ja koko Israelin maa on suurin mitä kuin meidän Uudenmaan lääni pinta-alalta. Eli se oli pieni myrsky. Nyt oli kysymyksessä hirvittävän paljon suurempi myrsky. 700 kilometriä läpi mitaltaan. Hänen sanansa oli totta. Amen. Hänen sanansa oli totta. Vielä suurempia. Halleluja. Amen. Ja siis tämä vaan osoittaa sitä, että jos olemme ja olemme Herralle uskolliset, hänen sanalleen ja hänen kehotukseen, hänen hengelle, hänen hengensä toiminnalle, niin ei mitkään mahdi tässä maailmassa ikinä voi nujertaa meitä, eikä sitä tehtävää, minkä Jumala on sinun omaan elämäsi laskenut. Amen. Se on jotain niin valtavaa, että saako Herra meitä rakkaat ystävät kaikki siunata väkevällä voimalla tässä lopun aikana, että saamme omistaa itse kukin kaikki tarvittavat voimavarat sielujen pelastukseksi, sairaiden parantamiseksi ja taivasten valtakunnan evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Kiitos, rakas taivaallinen vapahtaja, siitä, että tässä ei nyt, Herra, sinä olet väkevä ja voimallinen. Herra, sinun tahtosi on jokaista jäsentäsi. Herra, anta kokea sitä samaa ylösnousemusvoimaa, Herra, joka sinussa vuotaa. Niin Herra, kiitos, että sinun koko ruumiissasi jokainen jäsen, Herra, saa omistaa sen saman valtavan voiman. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että olet antanut meille mahdollisuuden tässä ajassa toimia, missä on vaikeita aikoja, missä on ankeita aikoja. Mutta Herra, kiitos siitä, että kaiken tämän keskellä, Herra, sinä olet luvan antaa meille väkevän ja suuren voiton. Ja Herra, eräänä päivänä kaiken suoritettuamme, Herra, saamme sinun edessä olla pystyssä. Ja Herra, ylistää sinua kaikesta rakkaudestasi, huolenpidostasi. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että voit myöskin kansasi armolahjoilla. Kiitos Jeesus siitä, että sinulla on varaa pukea ystäviä armolahjoilla. Herra, jolla me saamme tässä ajassa
palvella sinua, toimittaa niitä tehtäviä, mitkä sinä olet käskenyt meidän tehdä. Isä rakas, tätä me haluamme Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Jatketaan eteenpäin ja uskon myöskin herätykseen tässä paikassa. Uskon, että herätys on alkanut maailmanlaajuisesti. Me nähdään sitä koko aikaa, me saadaan kokea sitä semmoista herätyksen kohinaa jo. Täälläkin me saadaan kokea sitä ja me tiedetään, kun nämä parkkialueet, niin kuin tässä on ne parkkialueen juttu, siellä on pelto, parkki on valmistunut ja tähän tulee lisää. Ja kaikilla on oma merkitys. Mä uskon, että ensimmäinen tulee herätys, valtava herätys tähän paikkaan. Mä oon täysin vakuuttunut siitä asiasta. Nämä kaikki asiat, mitä eksaloituu tässä nyt, niin kuin mitä tehdään tässä, niin kaikki perustuu siihen herätykseen, että me saadaan sen sisälle ihmisiä. Varmasti tähän paikkaan ei mahdukaan kaikki, mutta se on Herran käsissä se asia kuitenkin. Mutta on tosi tärkeää, että me pidetään sitä uskosta kiinni, koska kaikki tapahtuu uskon kautta. Kaikki tulee tapahtumaan uskon kautta sinun elämässä, koska se on niin selkeästi raamattuun tuotu se, että kaikki muu on jotain muuta. Kaikki meidän tunteet ja aistit ja kaikki, mikä ilmoittelee meille jotain muuta, meidän järki ja kaikki tämä järkeily ja kaikki tämä muu on jotain inhimillistä, mutta se uskon henki, mikä asuu meidän sydämessä, kun niin kuin Raamattu sanoi, että meillä on kaikilla se sama, kun sä luit justiin ne kohdan, että meillä on sama uskon henki. Siis meillä on kaikilla sama uskon henki. Me eletään sen uskon kautta tässä ajassa ja saadaan myöskin julistaa sitä voittoa sen uskon kautta, koska se toimii vaan sitä kautta. Kaikki toimii, että me täytyy, me tiedetään, että maailmassa on maailman henkiä, on epäuskon henkiä paljon, on myöskin paljon tämmöistä uskonnollisuuden henki valtaa tässä maailmassa, mutta me eletään, se ei kuulu meille, vaan me eletään, me uskotaan mahdottomiin, me uskotaan yliluonnollisuuteen, me uskotaan, että kaikki on mahdollista, joka uskoo. Se on raamatullista ja Jeesus itse on sanonut, että usko ainoastaan. Et se on kaksi sanaa vaan, usko ainoastaan. Se sanoi mulle, silloin kun mulla oli se sairaus, se syöpä oli, niin se sanoi mulle monta kertaa, että usko ainoastaan. Eli se tuli semmoista vahvistusta, tuli aina uudelleen. Ja me tiedetään, että se sana usko ainoastaan, niin se kattaa meidän elämän kaikki alueet. Se ei ole vain joku kohta, ja tietenkin me ajatellaan aina, kun me Jeesus sanoi, että uskokaa saaneen, ja se on teille tuleva, niin me uskotaan, että kysymys on tietysti sairaudesta. Me voidaan ajatella, että se koskee niin kuin sairautta. Totta kai se koskee sitä, koska me olen sen kautta parantunut sen jakeen kohdalla. Olen saanut ilmestyksen siitä ja mä olen ottanut sen vastaan ja olen parantunut syövästä. Ja siitä on jo vähän aikaakin, mutta kiitos Herra, että hän on pitänyt mun terveen. Kiitos Herra, että hän on terveys, hän on lääke koko meidän ruumiille. Jeesus Kristus on lääke sinun ruumiille. Myöskin tänä iltana me kiitetään Herraa siitä. Joo. Mutta se koskee myöskin tämä sama kohta, että uskokaa saaneen, se on teille tuleva. Niin se koskee meidän elämän kaikkia muutakin alueita. Aamen. Se ei ole yksistään, me tiedetään, että me tullaan terveeksi, koska lupaukset on annettu. Me uskotaan, että Jumalan sana on totta ja ne lupaukset on voimassa.
joka hetki, kun saatat sen vaan vastaan. Ja se toimii 100%, koska Jumalan sana on 100%, kaikki muu jotain muuta. Me voidaan ajatella asioita ja miettiä niitä päättelee niitä asioita, mutta ei ole tekemistä uskon kanssa mitään. Ja kun mä ajattelen tuota katukalastusta tai yleensäkin sielujen voittamisia, missä me kohdataan ihmisiä, niin sama pätee, ihan sama asia pätee. Kun me ajatellaan, että jotain sairauden parantamista, niin sama asia pätee. Uskokaa saaneen, niin se on teille turva. Että mun täytyy uskoa, kun mä lähden täältä liikkeelle, niin mä uskon siihen, että mä voitan niitä sieluja siellä kadulla. Aamen. Että mun täytyy uskoa, mä olen varma ja mä olen täysin vakuuttunut, kun mä lähden liikkeelle, että joku ihminen pelastuu siinä päivänä. Aamen. Mun täytyy uskoa siellä, mä pumppaan sitä totuutta niin kuin itseäni, että kaikki sellainen epäuskoinen henki, mikä yrittää helposti, että ei kukaan se nyt sinulta tuommoisesta äijältä ottaa mitään vastaan ja niin edelleen. Mutta mä uskon siihen, että sieluja pelastuu, kun mä lähden liikkeelle himasta, niin mä tiedän, että siellä on niitä helmiä siellä kadulla, että mä saan kertoa niille Jeesuksesta. Se on aina yhtä ihmeellistä, kun tulee joku ihminen, mikä voisi odottaa, että te ei ainakaan tämä ei ainakaan ota vastaan. Meille tulee ajatuksia niitä epäuskon ajatuksia, mutta kaikille täytyy tarjota, on minkä näköisiä tai kokoisia tai minkä värisiä niin, tai minkä ikäisiä, niin kaikille täytyy tarjota sitä ihanaa sanomaa, mitä kautta me ollaan itse pelattu. Aamen. Et se on tosi tärkeä asia. Nyt meni jo vähän liian pitkään. Okei, mutta lukollaan täällä ja muistetaan, että me todella eletään siitä. Herra on antanut meille, hän on antanut meille uskon, meillä on uskominen sydämessä ja päässä. Se on meidän uskon ja vaikuttaa meidän elämässä. Siitä, mitä Herra sinä teet meidän elämässä, en enää minä, vaan Kristus minussa. Amen. On se motto siinä asiassa, että en enää minä, minun liha, vaan Kristus minussa on se elämä. Olen Kristuksen ruumissa, saan kulkea siinä voimassa Kristuksessa Jeesuksessa. Kiitos minä siitä, että Herra siunaa tämä loppupätteä tästä kahville Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Halleluja! Jos mä laitan tähän, oota mä laitan jotain hauskaa. Hei tuota. Tää on hauska. Mä koklaan. Tuossa loppuvaiheessa ei ollut niin paljon, mutta kyllä siinä... Oh my god! Tää on tosi söpö. Don't say oh my god. Niin ei saa sanoa, että Herran nimeä. Niin. Täällä tulee tämmösiä niinku... Voi valita erilaisen
Mä vaan katson, että mitä täällä on mahdollisuuksia. Mä laitan tämän nyt poikki. Kiitos herralle, mä laitan sen tuosta noin. Hihi, ihana.